Salmelan heinätalkoot. Ensimmäinen luku. Kirjoittanut Olli Vuorinen. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Harri Tapani Ylilammi. Salmelan heinätalkoot, ensimmäinen luku. Talkoiden pitäminen on jokseenkin tavallista kaikkialla maassamme. Varsin usein pidetään näitä työjuhlia Itä-Suomessa, sillä ne ovat Karjalan kansan hilpeän ja auttavaisen luonteen mukaisia. Josken tahtoo jonkun työn pikaisesti tehdyksi, niin on parasta pitää talkoot. Naapurit ja kyläläiset kutsutaan työhön. Ruokaa ja juomaa annetaan yllin kyllin, mutta ei mitään palkkaa. Talkoilla sopii teettää melkein mitä työtä hyvänsä, mutta tavallisimmat kaikista ovat viljan leikkuutalkoot. Hyväonniset uskaltavat toki pitää heinätalkoitakin, kun sitä vastoin kovaonniset älkööt yrittäkökään. Heidän luokonsa sade turmelee, ja niin tulee langon heiniä enemmän kuin tarpeeksi. Salmelan varakas talo on sen ihanan salmen rannalla, mikä yhdistää Kukkaropohjan lahden Suurselän järveen. Ikivanhoista ajoista on Salmisen suku siinä asunut, ja onpa siitä suvusta muutamia herraspoluillekin joutunut nimellä Salmeen. Salmelan talon nykyinen isäntä, Antti Salminen, tahtoi koetella heinänteko-onneansa. Urakkamiehillä oli hän niittänyt takamaan suuren niityn. Satoja kuormia oli heinää hajallaan luokona. Haravoimaan ja heiniä korjuuseen panemaan oli lauantai-päiväksi kutsuttu talkooväki. Etenkin emännällä, Salmelan Annilla, oli talkoiden valmistamisessa ollut kaiken viikkoa suuret hommat. Mutta sen hän tiesikin edeltäkäsin kaikki, ettei Salmelassa talkooväältä ruoka ja juoma kesken lopu. Pieni oli Salmelan perhe, jonka tähden talon työt olivatkin parhaastaan vieraalla väellä teetettävät. Paitsi isäntää ja emäntää, oli kolmantena jäsenenä perheessä heidän ainoa elossa oleva poikansa Samu. Tämä oli 1/3 vuotta täyttänyt, Kurkijoen maanviljelysopiston läpikäynyt nuorukainen. Renki Mikko ja piika Liisa sekä paimen Aaro olivat palvelijoita, joten tavallisissa oloissa pöytään istuutui vain 6 henkeä. Kesäiseen aikaan pidettiin lisäksi päiväpalkkalaisia. Samu oli edellisenä päivinä käynyt ympäri kyliä talkooväkeä kutsumassa. Antti isäntä itse oli varta vasten käynyt kunniavieraiksi kutsumassa Toholan herastuomaria tyttärineen Niinisyrjän kylästä, vaikka sinne oli Salmelasta 16 kilometriä, eikä siitä kylästä ketään muita kutsuttu. Heinäkuun heleä aurinko oli jo ennättänyt kohota 2-3 korennon korkeudelle, kun talkooväki alkoi kokoontua. Jokaisella oli viikate ja harava olalla. Ne, jotka salmen takaa tulivat, noudettiin venheellä. 1/2 tunnin kuluessa oli väki saapunut kokoon. Melkein kaikki oli nuorta kansaa. Ainoastaan joitakuita vanhanpuoleisia näkyi joukossa. Kutsutuista oli jäänyt tulematta Jyrkän Tuomas, Kärhän Heikki ja Lirikon Maija-Liisa. Arvattavasti siitä syystä, kun tiesivät, ettei mitään väkevää Salmelassa suuhun tarjota. Mutta eipä heitä täällä kovin kaivattukaan. Sitten kun tulokahvit oli juotu ja voileipää haukattu, lähdettiin lähellä olevaa kotanurmea niittämään, koska aamukaste vielä välkkyi lehdillä, ja luoko varmaan oli läpi kostea siellä takamaan niityllä. On näky semmoinen, jota sopii ihailleen katsella, kun 70 tai 80 reipasta nuorta tyttöä ja poikaa vallan paita hihasillaan kesäkullan armaana aamuna välkkyvine viikatteineen remahtaa aukealle niitylle. Isäntäväen puolesta oli työtä johtamassa Saimi,
joka samassa itsekin joukun etupäässä terävällä viikatteellaan suhautteli poikki niityn hempeätä heinää. Huh, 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 huokaisi niitty joka kerran, kun niittäjän viikate armottomasti sivalsi poikki sen kauniita kasvatteja. Mutta mehiläiset, jotka suristen olivat kukissa pyörineet, lensivät hakemaan toisia rauhallisempia kukkaiskenttiä ja ahoja. Kun lakeet, eli niittoetuukset, oli liitetty raja-aitaan saakka, otettiin tupesta tai vyönauhan alta kovasimet ja teroitettiin viikatteita. Kohteliaasti kyllä tarjoutuivat pojat kovistamaan tyttöjenkin viikatteita, ja silloin heillä oli tilaisuus puhua joku suloinen sana tai luoda joku hellä silmäys toinen toisiinsa. Huh, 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 huokaili taas niitty, ja niin se huuhkuen äänteli, kunnes oli kaikki ääriä myöten niitetty. Itse isäntä Antti oli jäänyt kotiin odottamaan Toholan herastuomaria, Risto Tohosta, jonka tyttärestä, sehän oli julkinen salaisuus, toivottiin Salmelaan miniätä. Risto Tohonen herastuomari oli mahtava mies, oikein paikkakunnan pohatta. Pahat kielet kuiskuttelivat, ettei kaikki tuo rikkaus ollut oikein rehellisesti ansaittua. Kun Tohonen lainasi köyhemmille rahojaan, oli muka velkakirjaan pantu isompi summa kuin se, minkä hän todella antoi. Vaimo oli häneltä kuollut joku vuosi sitten, ja ainoan tyttärensä, 6.3-vuotiaan Hetvin kanssa, piti hän nyt taloutta kunnossa. Hetvi oli aikoinaan käynyt pari vuotta kansakoulua, ollut yhden lukuvuoden Viiporin tyttökoulussa ja yhden lukukauden Helsingin suomalaisessa tyttökoulussa. Herastuomari tahtoi näet kouluttaa tyttöänsä herrastavalla. Sittemmin oli Hetvi ollut 4 vuotta kihloissa nimismiehen Niilo Löngrenin kanssa, ja siihen aikaan oli Toholassa ollut iso ilo. Herastuomarin suurin ylpeys oli ollut sinutella vallesmannia. Oli niin mainion mukavata sanoa muiden lautamiesten kuullen. Kuule Niilo, tule meille Niilo, joko sinä joudut Niilo? Sillä ajalla oli Niilo Löngren osannut tulevalta apeltaan keinotella muutamia tuhansia markkoja omaan taskuunsa. Hän kun muka tahtoi päästä kaikin mokomin veloistansa ennen oman perheen perustamista. Tokko nimismies selvittyi kaikista veloistansa, on epätietoista. Se on vaan tiettyä, että hän viime kesänä toi itselleen rouvan Viipurista. Hetvistä, kun ei vallesmannin rouvaa tullutkaan, alkoi herrastuomari Tohonen usein käydä vieraissa Salmelassa. Olipa silloin välistä tullut puheeksi vanhempain kesken heidän lastensa tulevaisuus. Tästäpä selkenee, minkä vuoksi Risto Tohonen tyttärineen talkoihin kutsuttiin Niinisyrjästä saakka. Samu ja Hetvi oli saatettava näissä talkoissa toisiinsa tutustumaan. Ennen aamiaista ennätettiin niittää kotanurmi. Juovikkaana luokona makasi nyt päivänpaisteessa äsken niitetty heinikko. Ja kun talkooväki pitkien pöytien ääressä hyvällä ruokahalulla ryhtyi ruoka-aineiden kimppuun, niin kävi sekin ainakin yhtä sujuvasti ja yhtä rotevasti kuin äskeinen niittäminen. Musti, talon valpas vartija, rupesi pihalla haukkua vonksuttamaan. Kaikkien silmät kääntyivät ikkunoihin. Aivan oikein, siellähän herrastuomari Risto Tohonen kujatiellä ajoi komealla mustalla orillaan hetkuvissa kieseissä tyttärensä Hetvin kerralla. Muutaman minuutin perästä saapuivat he loistavasti pihaan. Salmelan isäntä riensi hatutta päin vieraita vastaan ottamaan, ja emäntäkin, kun oli ennättänyt kuumat, voiheraan kastetut piirakat käsistään pöydälle väen eteen lähettää, kiiruhti hänkin arvoisia tulijoita vastaan. Samu osui olemaan talkooväen keskellä pöydän takana syömässä. Hän ei yritellyt mihinkään, eikä sieltä olisi helposti päässytkään pois. Vilkas surina syntyi tyttöjen kesken. Hetvikin tuli talkoihin. Olisipa tullut muiden kanssa yhtä aikaa, niin olisimme nähneet, miten hänen viikatteensa olisi kukkaa kaatanut, virkkoi Tikkalan Mari.
Vielähän tuo Hedvin niittotaino saamme nähdä, kun hän joutuu tämän talon miniäksi, lisäsi alatuvan Anni. No, joko siellä teidänkin kylän päässä sitä tiedetään? Piiraan ryyni yritti menemään henkitorveeni, vai jo siellä? Tiedetään kyllä, vastasi Anni. Siihen aikaan, kun Hedvi oli vallesmannin rouvaksi tulemaisillaan, ei hän tehnyt mitään talonpoikaista työtä. Rouvaa hänestä ei tullut, ja tuskinpä hän enää kelpaa työntekijäksikään, supatti Suosaaren Suso. Lihomaankin on kovin ruvennut. Näyttää kuin... Ei pidä panetella Hedviä. Mistä te hyvät ihmiset tiedätte, mitä Hedvi osaa tehdä, mitä ei? Minä olin toissapäivänä viimeksi Toholassa ja näin hänen kyllä toimekkaasti puuhailevan talouden askareissa. Pikaisesti hän kiersi kirnua, voi syntyi neljännestunnissa, mutta sitten olikin tyttö punainen kuin mansikka, sanoi Hietalan Hilma. Ahaa, vieras kuulee mistä tuulee. Hilma nähtävästi puhuu pussiinsa päin. Hedvi on varmaan antanut hyvästi kirnujaisia, ehkäpä paitakankaan tai kaulahuivin, jotta tämä sitten muille kehuisi häntä. Höpisi Mörskyn Marketta, eräs vanha piika. Vedet kihahti Hilman silmiin. Kaikki tytöt huomasivat, että Marketta tahallaan tahtoi loukata. Naisväen puolella syntyi hetkiseksi äänettömyys. Miesten ja poikien kesken kulki puhelu varsin toista tolaa. Puheltiin sortavalan markkinoista, hevosten hinnoista, rautatien hommasta, viljaan kasvusta ynnä muusta. Näitä keskusteluja höysti, milloin enemmän, milloin vähemmän, onnistuneilla sukkeluuksilla ja kokkasanoilla, törsävän Taneli. Kun Taneli oikeaan oksaan osasi, nauroi hohotti koko miesväki. Osaa se vanha kaartilainen lasketella, sanottiin. Taneli Tapanainen oli hänen oikea nimensä, mutta sanottiin aina kylän kesken Törsövän Taneliksi, kun kotinsa pieni ruunun talo oli Törsövän lammen rannalla. Kaunis, mustatukkainen ja mustaviiksinen 30 vanha mies oli muutamia vuosia palvellut vapaaehtoisena kaartissa, mutta eronnut siitä. Hänen oli muka sääli ja synti syödä ruunun ruokaa, kun ei ollut sotimista eikä tappelemista. 900 markkaa olisi ruudunvouti markkinoilla antanut herastuomarille tuosta orista. Ei myynyt rikas mies, umpinaista 1000 pyysi, tiesi Pirhosen Kalle. Lappeenrannan rakuunarykmentille kuuluu ruudunvouti oritta ostelleen, lisäsi Timo Terhakka, iloinen pystynenäinen poika. Ei se herastuomari orittansa myy, vaan lahjoittaa sen tulevalle vävypojalleen, virkkoi Törsövän Taneli luonen silmänsä Samuun päin. Samu ei ollut kuulevinaan Tanelin pakinaa. Hänen korvaansa oli sattunut Hietalan Hilman ja Mörskyn Marketan sana. Vilkaistuaan sinne päin huomasi hän Hilman punastuneena vesissä silmin. Hilma Hietanen oli Salmelan torpparin tytär. Hän oli vastikaan 17 vuotta täyttänyt. Iho oli hänellä hieno, melkein läpikuultava. Tukka tuuhea, vaalean keltainen, silmät suuret, taivaan siniset. Hän oli ylhäisemmän kansakoulun läpikäynyt ja ollut viime talvena kiertävässä käsityö- ja kutomakoulussa. Monta monituista kertaa oli Samu häntä pienenä lennätellyt talvella kelkassaan, kesällä pikkuisissa käsikärryissään. Sievänä tyttönä oli Samu häntä aina pitänyt, mutta sievemmälle kuin koskaan ennen näytti hänestä Hilma nyt. Sillä välin oli herastuomari tyttärineen saatu kamariin. Emäntä tarjosi paikalla tuliaiskahvia, mutta Hedvi vastusteli, sanoen olevan itsellään helteen muutoinkin. Puolen kuppia hän toki kohteliaisuuden vuoksi joi, kaasi toisen puolen kahvia isänsä kuppiin. Herastuomari nauroi vaan ja sanoi, kyllä tänne sopii. Ruokaa pantiin pöydälle kamariin, koska tuvassa oli vieläkin lämpimämpi ilma. Kunnia vieraita kehoitettiin tyytymään talon yksinkertaisiin laitoksiin. Ruualta päästyä pistäysi Samu kamarissa vieraita tervehtimässä.
Kun talkooväki ruualta noustua tuli pihalle, kaatoi emäntä paraikaa isosta tuohikontista kaloja saaviin. Kuka kaloja on tuonut? Kysyi törsövän Taneli. Kukas muu kuin herrastuomari? Vastasi emäntä. Samassa ilmestyi siihen herrastuomari itsekin, alkoi nauraen pakista. Näettekös, naapurit, eihän kaikki yhtä tee. Toinen niittää, toinen kalastaa, yhteen hyvä tulee, eikös niin? Oivallisia ahvenia, millä pyydyksellä te niitä saitte? Kysyi joku. Milläkö pyydyksellä? Tietysti hopeaongella, hopeaongella. Minun onkin näitten tapana kalastaa vaan hopeaongella tahi kultaongella. Hohotteli Risto Tohonen, jotta sieraimet pörhistyivät ja kulmakarvat hypähtelivät. Höhöhöhöm, yski törsövän Taneli ja iski silmää muille. Valitettavasti ei herrastuomari ymmärtänyt törsövän Tanelin yskää, vaan kehui kehumistaan hopea- ja kultaonkiaan. Se on hopea- ja kultarahojaan. Taneli oli sytyttänyt piippunsa ja pulautteli huolettomasti aimo savupilviä suustaan, mutta sitten hän sanoi. Kyllähän hopeaonki on oiva kapine, kultaonki vielä parempi, tietysti. Paremmin ne antaa kaloja kuin muut pyydykset, mutta ei niillä sittenkään kaikkia kaloja saa. On kalavekamoita semmoisia, mitkä eivät kultakoukkuunkaan tartu. Eräskin mies onkin kerran hopea- ja kultakoukuilla oikein liukasta ruunun matikkaa, mutta se ryökälä vei koukut ja kompeet, eikä antautunutkaan saaliiksi. Syötinkin kakasi pois suustansa, peijakas. Vai onkima retkillä sitä ollaan? Tuntui niin kuin sähkövirta olisi värähtänyt jokaisen sydämen läpi. Levottomina, kauhistuneina odotettiin suurta räjähdystä herrastuomarin puolelta, mutta sitä ei tullutkaan. Risto Tohonen kalveni ja punastui ja kalveni. Pyörähti sitten kamariin, jossa Hetvi vielä söi mansikkamaitoa, ja sanoi itsekseen päättävästi. Kyllä se on totta. Isä, mikä on totta? Kysyi Hetvi. Se on totta, lapseni, mitä törsövän Taneli tuo entinen kaartilainen pihalla sanoi, oli vastaus. Isänsä äänessä huomasi Hetvi jotain erinäistä, eikä hän sen tähden tahtonut pitemmältä kysellä. Antti Salminen aikoi ensin mennä herrastuomarin jäljestä kamariin, mutta pysähtyi kuitenkin pihalle. Sanoi sitten hämmästyksestä toinnuttuaan. Sattuu sitä maailmassa kaikenlaista. Näinköhän herrastuomari lähtee nyt paikalla pois? Herrastuomari pysähtyi kuitenkin kamariin. Isäntä kehoitti nyt vanhempia ihmisiä jäämään kotanurmelle heiniä pöyhöttelemään ja, jos ilma myöntää, iltapäivällä ruuoille panemaan. Hän nimitteli 8 henkeä, jotka olivat iältään vanhempia ja joita ei tahdottu rasittaa kävelimisellä takamaan niitylle saakka. Olihan sinne matkaa 3 tai 4 kilometriä. Saanko minäkin jäädä kotanurmelle? Kysyi Pekka Juntunen. Nuori mies kalpea kasvoinen. Saat tietysti, jos haluat. Ja pidä sinä, Pekka, sitten huolta, että on vieraan hevosella ja meidän omalla tallikkaalla hyvää heinää edessä, vastasi isäntä. Pekka Juntunen oli heränneitä. Hänen arka omatuntonsa huomasi synniksi semmoisiakin seikkoja, jotka tavallisesta ihmisestä näyttivät varsin viattomilta. Nuorten iloista seuraa ja etenkin tanssia hän kammoksui. Tallikas oli siihen ikään päässyt orivarsa, minkä laki estää laitumelta. Hetvikin yritti lähtemään takamaan niitylle, mutta emäntä otti ystävällisesti kädessä kiinni ja sanoi. Jää lapsikulta kotiin minun avukseni. Kyllähän arvaan, että nuorten parissa olisi hupaisempi, mutta minä tarvitsisin apuasi. Ensin laadimme päivällisevät, jotka renki Mikko kärryillä ja hevosilla saattaa niitylle. Sitten valmistamme illallista talkooväelle. Niin, jos ei vaan ole kovin mielesi paha, niin jää kotiin minun avukseni. Minähän olen tullut talkoihin ja teen sitä työtä, mitä annetaan, vastasi Hetvi. Oikeastaan esteli emäntä Hetviä sen tähden, ettei tämä olisi sattunut joltakin tyttöhupakolta kuulemaan tuota törsävän Tanelin kamalaa kalajuttua. Ja vielä senkin vuoksi,
että sitten oli aikaa ja tilaisuutta osoitella Hetville talon rikkauksia. Talkooväki olikin jo pihaista poistunut. Pääjoukko riensi haravat ja hangot olalla kapeaa ja mutkikasta metsäpolkua takamaan niittyä kohti. Toista pitempää ja parempaa tietä olivat eväät ja häkkireet sinne kuljetettavat. Matkalla huomasi Samu, että pojilla oli jotain keskusteltavaa hänestä salaa. Hän antoi heille siihen tilaisuutta, jättäytyen vähän jäljemmäksi astumaan. Törsövän Tanelin käytös tuli nyt arvostelun alaiseksi. Yksi sanoi yhtä, toinen toista. Yleinen mielipide oli kuitenkin se, että Taneli menetteli kovin sopimattomasti loukatessaan talonväen ystävää ja tulevaa lankoa, herastuomaria. Kyllähän se sattui tavattoman hyvästi. Sattui aivan kuin vasara naulan päähän, arveltiin. Mutta isku oli kova, helkkunan kova. Puolikin siitä olisi jo riittänyt. Lohduttavinta kuitenkin oli heistä se, ettei Samu näyttänyt olevan asiasta milliinsäkään. Taneli kuunteli erinomaisen maltillisesti kumppaniensa arvosteluja ja nuhteita. Hän näytti alakuloiselta ja masentuneelta. Vihdoin hän virkkoi. Todellakin, kun tarkemmin asiaa ajattelin, niin huomaan, että te kaikki olette oikeassa. Tuhmasti minä tein. Siitä ei pääse puuhun, ei papuun. Kuulkaa, ystävät ja veljet. Minä romahdan koko tämän talkooväen läsnä ollessa herastuomarin eteen polvilleni ja pyydän anteeksi rikoksestani toista puolta. Sitä liikaa osaa nimittäin. Niin minä teen. Älä hulluttele, Taneli. Sitten pilautuisi asia kahta kauheammaksi, sanottiin. Tytöt kuultuansa, mistä poikien kesken oli pakinoitu, rupesivat hekin Tanelin käytöstä arvostelemaan julkisemmin. Salavihkaa olivat he tähän asti supatelleet ja tyrskineet. He olivat varsin toista mieltä kuin pojat. Ylpeälle herastuomarille oli muka kerrankin totuus sanottu vasten silmiä. Sen se sietikin. Sellaista poikaa kuin Taneli eivät luulleet toista löytyvän koko pitäjässä. Mörskyn Marketan ilo olisi sitten vasta ollut oikein täydellinen, jos Hetvikin, tuo ruunun matikan syötti, olisi ollut kuulemassa, mitä törsövän Taneli sanoi. Kun tytöt huomasivat, että Samu jättäytyi jäljemmäksi, luulivat he hänen Hetviä vartoilevan. Mutta kun Samu saapui poikajoukkoon, eikä Hetviä näkynyt, syntyi tyttöjen kesken tällaista supinata. Jokohan Hetvi pitänee itseään Salmelan talon emäntänä, kun ei näy tulevankaan niitylle. Olenhan minä aina sanonut ja sanon vieläkin, ettei se Toholan tytär järkityöhön pysty. Eikä miekko sen tarvitse tällaisiin töihin pystyäkään, elää kuin Herran enkeli. Vai lienee hänkin nyt kotanurmelle vanhojen parin, tai Pekka Juntusen ratoksi, ha ha ha. Vanhaltahan tuo Hetvi jo näyttääkin. Ainakin hän näyttää 10 vuotta vanhemmalta kuin Samu, huomautti Mörskyn Marketta. Onhan tyttöjä, jotka näyttävät 50kin vuotta vanhemmalta Samua, lisäsi ikään kuin itsekseen Hietalan Hilma. Voi tulia leimaus, Marketta suuttui silmittömästi. Hän rätisi kuin palava kataja pensas. Kaikki lapsiriavot tässä kielenpieksijänä. Ei enää kunnon ihmiset saa sanaa sanotuksi. Kaikki tässä silmille hyppii. Eiköhän tuo ylpeys käyne lankeemuksen edellä. Niin luulen, niin toivon. Sellaista tuli oikein pitkältä ja paksulta, mutta Hilma ei ollut millänsäkään. Hän oli saanut panettelut häädetyksi, ja sitäpä oli tarkoittanutkin. Sekä kotona että kansakoulussa oli Hilmaa opetettu hyvää puhumaan ja ajattelemaan lähimmäisestänsä. Ja kun kielilakkarit panettelevat, silloin on hänen kunniaansa puolustettava. Niin oli Hilmaa opetettu, ja sellaisen opetuksen oli hän sydämeensä kätkenyt. Pojatkin kuulivat Marketan rätisemisen, mutta eivät viitsineet ottaa selkoa suuttumisen aiheesta. Tunnettiin hän Marketta, vähästähän se suuttui. Ensimmäisen luvun loppu. Salmelan heinätalkoot. Toinen luku. Kirjoittanut Olli Vuorinen. Tämä on LibriVox-äänite.
Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Harri Tapani Ylilammi. Salmelan heinätalkoot, toinen luku. Talkooväki oli jo takamaan niityllä. Kolme tyhjää latoa siellä odotti täyttämistänsä. Laajaa niittyä rajoitti toiselta puolen Lehtovaaran korkea harju, toiselta puolen mutkikas, liejurantainen Onkamojoki, joka laski vetensä kukkaropohjan lahteen. Ilma oli tyyni ja kirkas. Jos katsoi Lehtovaaran rinnettä kohti, niin näytti ilma vienosti vipattavan, arvattavasti maasta kohoaa vain vesihöyryjen vaikutuksesta. Aurinko oli melkein korkeimmillaan ja lähetti lämpöiset säteensä kuivaamaan paksua luokoa. Keveät kesäröijyt ja takit ripustettiin oksiin lähelle sitä paikkaa, mikä vanhastaan oli ruokasijana pidetty. Siihen paikkaanpa Mikkokin tiesi eväät tuoda, kun hän joutui sitä pitempää tietä niitylle. Samu ilmoitti talkooväelle työsuunnitelman. Lehtojen vieristä ja pensaiden siimeksistä oli ensin haravoitava ja kannettava heinät lakialle kuivumaan. Pari poikaa laitettiin Onkamojoen varrelta veteliköstä haravoimaan ja kantamaan pois heinät kuivalle nurmelle. Kolme miestä määrättiin hankkimaan pieleksen sankapuita ja tukia, sillä senhän näki, etteivät kaikki takamaan niityn heinät tänä vuonna latoihin mahtuisi, vaan oli pieleskin tehtävä. Lähtekäämme me, Taneli, vetelemään heinät pois Onkamojoen heppeistä, sanoi Timo Terhakka nyreissään olevalle Törsövän Tanelille. Lähtekäämme vaan, virkkoi Taneli. Tytöt älkööt tulkokaan sille puolelle maailmaa, sillä meidän täytyy riisua koipiverhot pois, ja sitten kun heinät on saatu kauniisti kuivalle, sitten minä... Mitä sinä? Sitten minä syöksyn suin päin liejuun, syöksyn kuin syöksynkin. Sitten päin näiden Potrain poikaan aika kulu hakiessa myllyn keveä kaulaan ripustettavaksi, eikä heidän tarvitse vaivata itseään hukuttaessaan minua pahennusteni tähden. Lähtekäämme vaan, Timo, korjatkaamme heinät kuivalle, ja sitten minä syöksyn liejuun. Kyllä, minä tunnen Onkamojoen hetteet. Siellä on paikkoja, lietteen silmiä, joihin voipi lykätä pitkän riuvun kuulumattomiin. Sellaiseen minä syöksyn. Sorot ja kuplat ne vaan pulpahtelevat pojan jäljestä. Tytöt olivat jo alkaneet haravoida, mutta kuulivat kuitenkin Tanelin uhmailemisen. Kun Taneli ja Timo reippaasti harppailivat Onkamojoen varrelle päin, alkoivat tytöt yhdestä suusta laulaa tunnettua kansanlaulua, tarpeen mukaan muunnettuna. Älä Taneli, liejuun mene, älä Herran tähden, sinua me rakastamme, joka ihmisen nähden. Älä Taneli! Helei, hellei jaa, huusi Törsövän Taneli riemuissaan. Hukuttakoon piru tänä päivänä itsensä liejuun, vaan ei tämä poika hukuta itseään, niin kauan kuin tuollaisia tyttöjä on maailmassa. En, koira vieköön, syöksykään liejuun. Täytyyhän vielä tänä iltana tanssia tepastella noiden armaiden tyttölasten kanssa. Hih, hei, elämä tuntuu vielä elämälle. Taneli oikein hypähteli, ponnahteli ja pyörähteli nurmen sängellä. Tanelin riemastukselle nauroivat nyt sekä tytöt että pojat, nauroivat niin, että Lehtovaaran rinne raikui. Kyllä se vanha kaartilainen asioistansa selviää, sanottiin. Vilkkaasti liikkuivat haravat, nopeasti joutui työ. Iloisa oli elämä. Kun Timo Terhakka ja Törsävän Taneli olivat Onkamojoen veteliköstä heinät haravoineet ja kuivalle nurmelle levitelleet, tulivat hekin muiden luo työhön ja toivat terveisiä Tuonelan joelta ja toisen maailman ääreltä. Silloin tällöin löytyi haravoidessa mehiläispesä, ja onnellista löytäjää ympäröitsi silloin lähellä olijat. Kissahan yksin saalinsa syö. Annapas tuota herkkua toisenkin hyvään suuhun, sanottiin. Tällaiset pikkukohtaukset olivat omansa pitämään mieliä parhaimmilla tuulella.
Samu osoitti olevansa toimellinen työnjohtaja. Tyynesti ja levollisesti sanoi hän sanottamansa, ja sen vuoksi väki tekikin mieluisasti tehtävänsä. Kun hän huomasi jonkun haravoidessaan jättävän heiniä jäljelle, sieppasi hän itse nuo jäljellä jätetyt heinät haravallaan pois ja toi karheeseen. Silloin ei Samu virkannut sanaakaan, mutta asianomaiset huomasivat, että heidän työnsä oli hatarasti tehty, koska Samun täytyy jälkiä parsia. Parannus tehtiin. Ennen päivällistä oli koko suuri takamaan niitti täynnä pitkiä heinäkarheita. Ne jätettiin vielä ruoka-ajaksi kuivumaan, koska ilma oli sen laatuinen, ettei sadetta luultu tulevan. Talkooväki hoi, ruokakello soi, huusi Samu, sillä hän muisti, kuinka suloiselta maanviljelyskoulun ruokakellon soiminen tuntui kuumana työpäivänä. Helteisinä ja punaposkisina kokoontuivat kaikki ruokasijaan. Haravat lyötiin pystyyn seisomaan. Huolellisesti ravistelivat tytöt paidan hihoihin ja hameenhelmoihin tarttuneet heinän helpeet ja rikat. Pojat tuollaisista siivouksista vähän välittivät. Eiväthän ne muutamat heihin tarttuneet heinäkorret paljoa painaneet. Pielespuiden hakkaajat tulivat myöskin. Viimeisenä astui Vieremän Jussi, eräs vanha poika. He olivat Pieleksen aitaputkin valmiiksi hankkineet ja nakkasivat nyt kirveensä kärryjen alle. Siitähän ne helposti löytyvät. Tuohikontit ja pärekkorit avattiin. Tasaiselle nurmeen sängelle asetettiin leivät, piirakat, paistetut kalat, voirasiat, maitokupit ja kaljahaarikat. Somiin ryhmiin asettui väkijoukko tuuheain koivujen siimekseen istumaan. Törsövän Taneli vielä seisoi. Hän nojasi selkänsä isoa koivua vasten, tuijotti ajattelevaisen näköisesti eteensä, käsivarret ristissä rinnalla. No, Taneli Veikkonen, niinhän sinä seisot kuin vakava tinasotamies. Se erään sadun urho. Niin tuumailet kuin kaivon kaivaja, joka tutkii maan syvyydessä kulkevien vesisuoneen suunnat ja haarat. Tulepas tänne näin. Kun Samu tätä saneli, nosti Taneli arvokkaasti oikean kätensä ja piti sen etusormea otsaansa kohti, mutta yhtäkkiä hän levitti molemmat kätensä ja huudahti. Nyt se tipahti. Kaikki purskahtivat nauramaan. Niin, naurakaa vaan, mutta minua ei naurata, kun koko keksintöni tipahti kuin tina tuhkaan, valitti Taneli. Oliko se minun syyni? Kysyi Samu surkutellen suotta. Vielä hän kysyi, vastasi Taneli. Mitkä olisivat olleet telegraafit, telefonit ja muut tuonlaatuiset laitokset minun keksintöni rinnalla? Lasten leluja, hämähäkin seittejä vaan. Sano edes, velikulta, minkä koneen synnyn minä häiritsemiselläni tuhosin, tiedusti Samu. Eihän sillä nimeä ollut, minä keskeneräisen nimestä. Se olisi vaan ollut ihan uuden uutukainen kone, sellainen laitos, millä talven paukkuvat pakkaset ja kesän pahtavat helteet olisi sotkettu ja vatkattu yhteen, niin sekaisin hierottu, että koko vuoden ajaksi olisi saatu samanlainen sää, yhtä tasainen leutoilma. Silloin olisi maamiehenkin elää kelvannut. Tämä tällainen laitos, palkeineen ja puohtimineen, petkelineen ja pahmaineen, tappineen ja mutterineen, kaikki oli ihan valmistumaisillaan. Viimeistä vipuverkkiä aloin kiinni kiertää, kun sinun häiritsemisesi pudotti minulta ruuvin. Hohoi, huokaisi Taneli lopuksi. Eivätkö ruuvit päässäsi ole enää paikoillaan? Kysyttiin. Ovat kyllä, mutta sen uuden koneen nimi on ainaiseksi kadonnut, oli vastaus. No sitten ei ole hätää, kunhan ruuvit päässäsi ovat paikoillaan, arveltiin. Kyllähän viileämpi ilma paraikaa hyvältä tuntuisi, virkkoi joku tytöistä. Kun kaiken vuotta olisi yhtä jolakka ilma, eiväthän mansikatkaan kypsyisi milloinkaan, huomautti Hietalan Hilma. Sinä itse olet parhaiksi kypsynyt mansikka. Mitä sinä ymmärrät ja miksi sekaudut näin korkeihin asioihin? Vastasi Taneli ja oli yhä olevinaan totisena.
Eikö se uutinenkaan sellaisella kylmän viileällä ilmalla valmistuisi oikealla ajalla? Älysi Vierman Jussi. Mitä suret uutisesta, kun on ruokaa? Jumalan viljaa runsaasti paraikaa edessäsi, vastasi Taneli. Entä minun loivalliset luistimeni? Mitä niillä olisin tehnyt, kun eivät järvet olisi jäätyneet? Mainitsi Timo Terhakka, joka oli kuuluisa luistelemisestaan. Luistimesi olisi tauttanut hevosen kengiksi, kuului vastaus. Kuulepas, Taneli Tapanainen. Anna huolia hevosen, murehtia mustan ruunan. Tule tänne minun luokseni tämän viheriäisen pöydän ääreen. Minulla olisi hupainen seikka kerrottomana, virkkoi Vierman Jussi. Tulenhan minä, mutta kerros nyt, Johannes Vierämä, jotakin hyvin hauskaa vahinkoni korvaukseksi, pyysi Törsevän Taneli. Eikö se ole hauskaa, kun minä näin tuolla pielespuita hakatessani yhdessä leppäpensaassa 100 jänistä, ei enempää eikä vähempää, 100 ummelleen. Olisipa siinä ollut kosolta sinun kaimojasi. En usko. Ainakin niitä oli 50. Näillä maalla 50 jänistä. Mitä vielä? 2/3 oli vissisti. Näinhän minä. Ja kun otat puolet siitä, niin saat 12,5 jänistä. Älä nyt sekoita minun ajatusjuoksuani. Oli niitä pupuja toki 10. Turhaa juttua sekin. 5 niitä oli vissisti. Älä narraa naapuriasi. No 2 jänistä siinä leppäpensaassa hyppi, näinhän minä. Eihän näillä mailla olekaan jäniksiä. Vai ei ole, olipas siinä 1 jänis, sievä pupu olikin. Eikä ollut yhtään, ei mitään pupua. No rapisihan siinä leppäpensaassa joku, kuulithan sinäkin, Kalle Pirhonen, rapisihan siinä leppäpensaassa. Kyllä, siinä leppäpensaassa rapisivat kuivat lehdet, kuulin minäkin, todisti Kalle Pirhonen. Siinä sen nyt kuulit. Tottahan minä olen puhunut kaiken aikaa, vaikka sinä et uskonut, ennen kuin minun täytyi vierasmiehillä asia todistaa. Uskoinpas minä paikalla, ettei sinun uudesta koneestasi kuuna päivänä tule mitään, koska se tärkeä ruuvi siitä tipahti tiehensä. Sinulla ja muutamilla muilla tässä joukossa näyttää olevan taipumusta uskovaisuuteen. Ei tarvitse muuta kuin joku sanoa pöläyttää. Minä hötkähdän polvilleni, minä syöksyn liajuun, niin uskotaan pois lapsellisesti. Enhän minä sitä uskonut. Eihän sitä kukaan uskonut, kuului vakuutuksia. Naurettiin aika lailla Törsövän Tanelin ja Vieremän Jussin keksinnöille. Kaikkien mieli oli hilpeä ja iloinen. Yksin Mörskyn Markettakin näytti unhottaneen kärttyisyytensä. Melkein kaikki, niin mies kuin naispuoletkin, olivat ruualla paljaspäin. Ainoastaan ne, jotka eivät osuneet saamaan itselleen puiden siimestä, pitivät hatun tai huivin päässään. Miksi sinä, Vierämän Jussi, syöt hattu päässä, vaikka istut parhaassa siimeksessä, kysäsi joku. Siksi, vastasi Jussi, etteivät nuo tytöt huomaisi paljasta kohtaa päälaessani. Ne luulisivat minua vanhaksi ja jättäisivät kuka ties naimatta. Saatathan ilmoittaa tytöille, etteivät hiukset ole vielä ennättäneet päälakeesi kasvaa, neuvoi Muuran. Sano vaan tytöille, että nuoruuden vallattomuudessa olet kuperkeikkaa heittäessäsi kuluttanut, ohjasi eräs. Kiitos neuvoistanne, murahti Jussi palasuussa. Katsokaa, kuinka pieni mittari mittailee Jussin hatunlieriä, virkkoi joku tytöistä. Jussi ei ollut kuulevinaan sitä huomautusta. Hän antoi pienen hyönteistoukan mittailla mielensä mukaan hatun äärtä. Jussi tahtoi näyttää, oliko kenellekään syytä sanoa häntä herkkäuskoiseksi. Piika-Liisa puuhaili kahvia ruoka-ajalla valmiiksi, jotta ei väen tarvitsisi uudestaan kokoontua sitä juomaan. Kahvikupit asetteli hän taitavasti nurmen sängelle. Ruoka-ajalla saapuivat niitylle molemmat isäntämiehetkin, Salmelan Antti ja Toholan herastuomari. Hitaasti olivat he päivän kuumuudessa kulkeneet. Matkalla oli puhuttu yhtä toista talojen varallisuuksista, hevosista, lehmistä,
mutta pisimpänä keskusteluaineena oli ollut nuorten tulevaisuus. Siinä asiassa, mitä toinen sanoi, niin toinen oli valmis myöntämään. Mutta kun herastuomari arveli, että vanhempien pitäisi nuoria pakoittaa, jolleivät he huomaisi omaa etuansa, niin Antti Salminen ei virkannut siihen mitään. Kun isännät Kotvasen olivat koivun siimeksessä istuneet, rupesivat hekin popsimaan päivällistä muiden muassa. Selvästi näkyi kuitenkin, ettei herastuomari ollut aivan entisellään. Hän puhui harvemmin ja varovammin, ja näytti ikään kuin välttelevän nuorten läsnäoloa. Mutta eipä törsövän Tanelinkaan suusta nyt liikoja sanoja suikahdellut. Toisen luvun loppu. Salmelan heinätalkoot. Kolmas luku. Kirjoittanut Olli Vuorinen. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Harri Tapani Ylilammi. Salmelan heinätalkoot, kolmas luku. Ruoka-aikana alkoi muutamia pilvenmukuroita ilmestyä taivaalle. Ennestään lämmin ilma tuli nyt paahtavan kuumaksi. Kummallisesti nuo pilvenmukurat kasvoivat ja lisääntyivät. Pienen pikkaraisista haivenista ne alkoivat suureta. Kun ne suurenivat, mustenivat ne samassa. Ainoastaan auringonpuoleinen laita oli niissä valkoinen ja möyheä. Ne näyttivät vuorilta, joiden auringonpuoleisille reunoille oli paksulta levitetty kuohusammalta, lumenvitiä tai pehmoista puumulia. Eräs heinäruvuon kokoinen tumma pilvi kasvoi auringon kohdalle. Silloin näytti itse pilvi säteilevän ylt ympärinsä. Sen valkea reunus säteili siihen tapaan, kuin pyhimysten pään kuvien ympärillä nähdään. Kas, kuinka pilvet kukkivat, huomautti Salmelan isäntä, joka oli tottunut ottamaan vaaria taivaan merkeistä. Se merkitsee lähenevää ukkosta, vastasi herastuomari. Kyllä minäkin olen nuo pilvet huomannut, sanoi Samu, mutta niiden merkitystä en ole arvannut miksikään, koska ilma pysyy näin tyynenä. Talkooväki nousi ruualta. Tulkaa nyt juomaan kahvia, kutsui Liisa. Tuskin oli ensimmäinen vieras kahvimaitoa kuppinsa kaatanut, kun Liisa löi kätensä yhteen ja huusi. Voi voi, minä typerä tyttö unohdin koko asian. Emäntä neuvoi minua panemaan kahvimaitopullon tuonne härkälähteeseen, ettei se myrtyisi. Kävin minäkin lähteestä taannoin pari kertaa juomassa, mutta pullo unehtui jäähtymään panematta. Älkää hyvät vieraat panko pahaksenne, minulla on niin huono muisti. Voi voi, miten tuo myrtynyt maito menee nyt kokkareihin. Mitä sakeampaa, sitä makeampaa, sanoivat muutamat lohduttaaksensa Liisaa. Muutamiin haraviin pantiin uusia piitä pudonneiden sijaan, ja sitten sitä oltiin taas valmiina työhön. Kaksi talon omaa hevosta ja Hietalan torpan hevonen kolmas valjastettiin häkkirekien eteen. Kolmea latoa ruvettiin yhtä aikaa täyttämään. Sitä paitsi ryhtyivät Törsövän Taneli, Timo Terhakka ja Pirhoisen Kalle pielekseen tekoon. Kaksi ensin mainittua löi hangoilla heinää pielekseen, jonka päälle Kalle harava kädessä tasoitteli heinät ja polki ne lujaan. Etäisemmistä karheista vedätettiin heidät hevosilla latoihin, mutta lähempänä olevista heinistä laadittiin suuria heinärukoja. Sellaisen ruuan alle pistettiin kaksi vahvaa, sileää seivästä, ja näillä sapilailla lennätti kaksi henkeä ruuan joko latoon tahi pieleksen tekijöille. Vireä, kiihkeän vireä liike oli niitellä. Virtana vuosi hiki jokaisen kasvoja myöten. Likomäärät hienot paidat tarttuivat käsivarsiin ja hartioihin ja näyttivät ruskeaan vivahtavilta. Hevosten ympärillä kihisi äärettömät määrät paarmoja ja kiiliäisiä.
Ihmekö siis, että hevosraukat tuskissaan polkivat maata, tömistelivät kavioitaan, heiluttelivat päätänsä, eivätkö tahtoneet paikoillaan pysyä sitä aikaa, kun heiniä häkkeihin heitettiin. Kuorma kuorman, ruko ruuon perästä lennätettiin latoihin. Ne täyttyivät täyttymistään, ja niiden sisällä olevissa kuivissa heinissä kuppeloitsi painelijoina muiden muassa molemmat isännät, Risto Tohonen ja Antti Salminen. Jo liittyivät tuolla pilvet vastatusten. Jo kuuluu silloin tällöin kaukaisia jymähdyksiä. Liike niityllä näyttää vimmatulta riehumiselta. Toiset mättävät heiniä häkkeihin, toiset haravoivat rippeitä jäljeltä. Ei kenenkään vitkastele, ei kenenkään haastele. Tytöt ja pojat juoksevat hehkuposkisina sinne, minne vaahtoiset hevoset lennettävät tyhjiä häkkejä. Muutamassa minuutissa on häkki täynnä, kukkurapäisenä. Keskellä tällaista höyrinää, kun Samu kerran sieppaa Aimo Sylyksen heiniä nakateksensa häkkiin, tuntee hän äkkiä kipeän piston otsaansa. Samassa volahtaa heinistä harmaa käärme nurmen sängelle juoksemaan. Voi, tuo häijy pisti, huudahti Samu. Katos pentelettä, kirosi vierämän Jussi ja hotasi käärmettä haravansa varrella. Harava särähti poikki, mutta samassa loppui käärmeeltäkin pakenemisen halu. Kahdesta pienestä haavasta Samun otsassa tipahti vähän verta. Mörskyn marketta sylkäsi kolmeen ilmansuuntaan ja alkoi loihtia. Mato musta maanalainen, taakka tuomen karvallinen, tien mä sinun. Opettaja sanoi, pitää imeä. Virkoi Hietalan Hilma hyvätessään siihen ja painoi samassa suloiset huuleensa Samun otsaan. Imi myrkytettyä verta suuhunsa ja sylki sen pois. Tämä kaikki tapahtui muutamissa sekunneissa. Marketta rupee höpisemään puita heiniä, sanoo matoa mustaksi, vaikka mato on harmaa. Näetkös tuota? Sanoi käärmeen tappaja, kohottaen otusta haravansa tyngällä. Onhan siinä mustaakin, sanoi Marketta suuttuneena. On mutkikas musta juova pitkin selkää, ei muuta, väitti Jussi. Kohtaus oli kaiken vakavuutensa ohessa kadehdittavan viehättävä. Ihana 17-vuotias tyttö hehkuvan punaposkisena suutelee yhden 3-vuotiaan rotevan nuorukaisen otsaa, hämmästynyt väkijoukko ympärillä. Maalarille tahi kuvanveistäjälle olisi tässä ollut erittäin kiitollinen aihe taideteosta varten. Kun ensimmäisestä hämmästyksestä oli toinnuttu, vilkastui työnteko taas entiselleen, sillä ankarat jyrähdykset synkistä pilvistä pakottivat ponnistuksiin. Lähes 4:nneksen tuntia imi Hilma Samun otsaa. Sillä aikaa ennättivät tyttöjen kielet päästä pälpättämään seuraavaan tapaan. Kaikenlaisia hullutuksia niissä kansakouluissa opetetaan. Voi voi, imeä käärmeen myrkkyä. Saisihan tuon kuoleman ihminen muullakin tavalla. Saadaanpa nähdä, kumpi noista kahdesta kovemmin pöhöttyy, imiä vai imettävä. Jos ilma henkiin jääpi, tulee hänestä varmaan kyläkunnan puoskari ja kunnon kuppari, koska hän on niin kärkäs verta imemään. Minä en olisi julennut mennä imemään, vaikka olisin tohtinutkin. Enkä minä. Kyllä hän on hävitön tyttö. Menee noin vaan nuorta poikaa jupojulkisesti imeksimään. Voi aikoja, voi tapoja. Surkotella täytyy tätä syntistä maailmaa. Viimeksi kerrottu haikeus kirposi mörskyn Marketan suusta. Pojatkin kuiskailivat jotain tämmöistä. Sanokaa mitä hyvänsä, mutta suloinen ja sievä tyttö Hietalan Hilmaa sittenkin on. Voi totta tosiaankin. Sievä ja uskalias tyttö. Sellaista tyttöä ei ole toista meidän pitäjässä. Sellaisia tyttöjä ei ole tuhkatiheässä missään muuallakaan. Kun ei vain tyttö parka sairastuisi. Kun ei vain kuolisi, se olisi hirmuista. Katsokaa, kuinka se suutelee Samun otsaa, voi tuhat turkkanen. Antaisin kyykäärmeen paikalla iskeä otsaani, jos vain tuollainen tyttö rientäisi myrkkyä pois imemään. Niin minäkin. Sellaiset onnettomuudet sattuvat ainoastaan onnen poikasille. Työala oli siirtynyt loitommaksi, niin etteivät asianomaiset kuulleet, mitä sanottiin.
Samun isä ja herrastuomari olivat saapuneet paikalle. Miettiväisinä ja miltein säälitelleen katselivat nämä molemmat isännät Hilman avuntekoa. Kun Hilma lakkasi imemästä, oli Samun otsa ainoastaan hiukan turvoksissa. Pää tuntui vähän raskaanlaiselta, mutta ei mitään kipoa Samu tuntenut. Hilma joutui vasta nyt hämille. Mitä hän oli uskaltanut tehdä? Tuntui melkein kuin hän olisi purrut palan kielletyn puun hedelmästä. Parhaan taitonsa mukaan koitti hän noille isännille selittää, mitenkä kansakoulun opettaja luonnontiedettä opettaessaan oli sanonut, ettei käärmeen myrkyn imeminen vahingoita vähääkään, kun ei vaan imijällä ole suussa haavoja. Sen tähden oli hän uskaltanut koettaa, eikä nyt tuntunutkaan pahoinvointia myrkyn imemisestä. Samu puristi Hilman kättä ja sanoi, kiitoksia paljon, Hilma. Kun tyttö oli menemäisillä ja muiden luoksi työhön, sanoi Salmelan isäntä, Hilma, sano isällesi kotiin mentyäsi, että tämänvuotiset veropäivät ovat suoritetut. Voi voi, isäntä, enhän minä maksua huoli. Voi voi, johan minua syystä pilkattaisiin. Älkää puhuko toki sellaista, isäntä, tuskaili Hilma. No no, lapseni, en puhu enää mitään siitä, virkkoi isäntä. Pieleksen tekijät astuivat silloin työnsä valmiiksi saatua, hangot ja haravat olalla toisten luoksi. Kuule ja malta vähäisen, Hilma hoi, huusi törsövän Taneli. No? Minä olen, tiedätkö, sydämen pohjasta armelias ja laupias ihminen. Minä surkuttelen sinua, tyttöhupakkoa, kun pilasit tapotahallasi suloisen suusi ja saastutit herttaiset huulesi. Annas minä imen pois myrkyn huuliltasi. Hilma ei ollut häntä kuulevinaan, astui vaan levollisesti haravaansa pyöritellen ja lauloi heleällä äänellään. Älä vietä köyhän lasta, köyhän mieli on paha, kunnia köyhälle parempi kuin rikkaalle raaha. Ja niityn takaa, Lehtovaaran rinteeltä, heläytteli kaiku toistamiseen säkeiden viimeiset sanat. Paha, raha. Onpas tytöllä kaunis ääni, virkkoi herastuomari. Kaunis ja sydämellinen, lisäsi Salmelan isäntä. Ja muutoinkin minä pidän paljon Hietalan torpan perheestä. Se on rehellistä väkeä, peräti rehellistä. Vai niin rehellistä? Murahti herastuomari huolettomasti. Pilvet, jotka olivat uhanneet luokua ja karheita kastella, painuivatkin hitaasti toiselle suunnalle. Vastapäätä aurinkoa loisti pilvessä heleänvärinen vesikaari. Työnteko verkastui, kuten ainakin ylenmääräisten ponnistusten jälkeen. Eihän nyt enää mitään kiirettä ollut. Jouduttiinpa kuitenkin hyvästi. Aurinko paistoi vielä pitkien puiden latvain yläpuolella, kun takamaan niityllä olivat jo heinät korjuussa. Mitäs nyt, herastuomari? Langonheiniä ei saatukaan, virkkoi Salmelan isäntä leikillisesti. Ei saatu, ei saatu, myönsi herastuomari. Langolla pitänee kaiketi olla omat heinät. Mitäs auttaa? Tämän päivän osaksi aiottu työ on tehty. Paljon onkin aikaan saatu. Jumalalle kiitos ja teille kiitos, ystävät ja naapurit. Nyt saatte aikanne viettää, miten parhaiten haluatte, ilmoitti isäntä. Riemu remahti silloin ilmoille. Piirihyppy pantiin paikalla toimeen. Siinä nurmen sängillä pyörittiin ja laulettiin asianmukaisia lauluja, niin kuin minä olen poika nuori, kuin kesällä heinä, otan oman kullan, vaikka läpi seinän. Samukin pyöri muiden muassa, kun laulettiin. Koska Samu häitä pitää, ken on hänellä morsian, tempasi tämä voimakkaasti Hilman käsistä kiinni, pyöritti häntä piirin keskellä ja lauloi reippaasti. Ole sinä vaan minun armaahan, sinua minä rakastan. Antti Salminen ja Risto Tohonen istahtivat mättäälle, sytyttivät sikarinsa ja katselivat nuorten leikkejä. Mutta huomaamattaansa olivat he häirinneet mättään asukasten, pienten vaaleankeltaisten muuraisten, kotorauhaa. Nämä rohkeat eläimet, joilla muutoin on rumanpuoleinen erikoisnimi, syöksivät mättäässä säälimättä isäntien kimppuun
ja pienillä keinoillansa kohta antoivat tietää, kuka käski. Kiireen kaupalla täytyi isäntien nousta seisoalle ja ryhtyä karkoittamaan luotansa noita vihaisia pikkusankareja. Sitten ottivat he yhdestä reestä toisen häkkilaidan pois ja kävivät reen kaustalle istumaan. Puheltiin siinä ensin yleensä taivaan merkeistä, mutta sitten erittäin vesikaaresta. Katsopas, Risto Veikkonen, tuota vesikaarta. Taannoin oli sen toinen pää kirkas, nyt on toinen, huomautti Salmelan isäntä. Se taannoin joi, lappoi vettä pilviin toisella, mutta nyt toisella päällään. Huomenna sataa, jos ei täällä niin muualla. Paljon on noussut vettä pilviin, vastasi puhuteltu. Uskotko sinä tuota juttua? Milloinkas se juttu on valheeksi todistettu? Toisekseen minä en usko mitään juttua, jota ei ole oikeaksi todistettu. En mitään. Niin, tuo komea taivaanmerkki on vedenpaisumuksen ajoilta. Silloin Jumala asetti vesikaaren sen lupauksen merkiksi, ettei hän enää maata vedellä hukuta. Tiedätkö, miksi sen keskus nyt on ylempänä kuin taannoin? Lieneeköhän se nyt ylempänä? On kyllä, etkös muista? Taisi se taannoin olla vähän alempana, mutta syytä sen ylenemiseen en tiedä muu kuin Jumala. Hän on kaikki tietävä, mutta tämän asian tietävät muutkin. Vesikaaren korkeus riippuu auringon olopaikoista. Kuta ylempänä aurinko, sitä alempana vesikaari. Kuta alempana aurinko, sitä ylempänä vesikaari. Minä myönnän, että sinulla vesikaariopissa on perinpohjaiset tiedot. Sinä olet perehtynyt noihin taivaallisiin kaarihin. Minun päässäni taas on toisenlaisia kaaria kymmenkunta. Lakikaari, naimiskaari, perintökaari, maakaari, rakennuskaari, kauppakaari, rikoskaari, rangaistuskaari, ulosottokaari, oikeudenkäymiskaari. Ja näissä kaarissa on monta pykälää ja nikamaa. Mutta kuitenkin minä myönnän. Katsopas velikulta niskaani. Muuran riivattu siellä nivertää niin polttaa kuin tulella. Kaaria luetellessaan luki herastuomari kaikki sormensa, mutta viimeisiä sanoja puhuessaan kumarsi hän äkkiä päänsä Salmelan isännän polvelle. Antti Salminen tapasikin kiinni pienen pahantekijän. Isäntämiesten toimet ja liikunnat herättivät jo talkooväen huomiota. Piirihyppy taukosi, naurun hykähdyksiä kuului. Saadaksensa vesikaarijutun onnellisempaan loppuun, sanoi Salmelan isäntä. Muistatko sinä, Samu, vielä ulkoa sen runon vesikaaresta? Minä tarkoitan sitä, mikä oli aikoinaan pappilan lasten sanomalehdessä. Sinä ja Hilma luitte sitä usein ulkoa. Olihan sellainen runo pääskysessä, mutta enpä taida sitä enää muistaa ulkoa, vastasi Samu. Hilma sen varmaan muistaa. Muistatko? Kysyi isäntä. Kuka ties sen vielä muistan? Vastasi Hilma. Luepa Hilma se runo. Me olemme herastuomarin kanssa tässä pakinoineet vesikaaresta. Hilma Hiätänen ujosteli ensin vähäisen, mutta sitten sanoi. Näinhän se runo muistaakseni oli. Vesikaaresta. Kenei teistä tuntisi? Vanhaa ruoti Liisaa, hällä lasten huviksi tarinoita piisaa. Hän sen kerran kertoi näin, tai join kuin sinne päin. Niittämässä niityllään, kun ol ukko vaari, siinä hänen edessään loisti vesikaari. Viikatteella siepaten katkas ukko poikki sen. Kenpä voisi kertoa ukon kummastusta, kun nyt vesikaaresta kirpos lehmä musta. Vielä rainta kultainen sekä leipä rukiinen. Lapsijoukko jutun tään mieliksensä kuuli. Möllimikko yksinään todeksi sen luuli. Päätti, kerran teen mä työn, vesikaaren poikki lyön. Tuli sade, päivä kun painoi pisaroihin, Mikko kaaren kaivatun ilmestyvän noihin. Äkkäs, tempas viikatteen, ilomielin olalleen. Ahon halki kaaren luo, juoksemaan hän läksi, mutta kaari, kumma tuo, siirtyi etämmäksi. Rankkasade taivaasta kastoi poika poloista. Kivien ja kantojen
Yli Mikko koikki, nevojen ja rämeiden, purojenkin poikki. Kädet, jalat veristyi, itkuun raukka heristyi. Ties kuinka olisi käynytkin, viimein moisen ilveen, aurinko tok armahti, pistäysi pilveen. Samas oli kaari pois, missä tavata sen vois. Viimein pääsi kotiaan, Mikko läpimärkä, toiset lapset pilkkanaan, lehmäkö vai härkä. Kaares oli, mitä sait, Mikko noljotti nyt vain. Hilman teeskentelemätön, yksinkertainen lausuminen hauskutti kaikkia. Taiteellista sievistelyä ei siinä ollut, mutta sitä korvasi nuoruuden lämpö, lapsellinen sulous ja raitis luonnollisuus. Renki Mikko paukahutti kämmenensä yhteen sanoen, sellainen kaima mulla oli. Mulla oli, tokaisi Kaiku Lehtovaaran rinteeltä. Silloin alkoi koko joukko taputtaa käsiään ja äänekkäästi nauraa. Ja Lehtovaaran rinteeltä kuului käsien taputus ja äänekäs nauru. Tuntuipa siltä, ikään kuin Tapio ja Mielikki poikineen ja tyttärineen siellä koivujen ja leppien siimeksessä olisivat yhtyneet talkooväen ilonilmaukseen tyynenä iltapäivänä. Ja nyt kun täältä kotia pääsemme, sanoi isäntä, niin älköön kukaan hiiskukon mitään käärmeen pistoksesta. Kertokoon herastuomari sen tapauksen juurta jaksain. Niin, kieli lukkoon tytöt. Kuka sitä ennen sen asian virkkaa, sille piukkua paukkua niskaan, lisäsi Timo Terhakka. Otettiin sitten takit käsivarrelle ja työaseet olalle ja lähdettiin kotiin. Ruokaeväitä oli jäänyt enemmän kuin puolet tähteeksi, mutta kaljatynnyrit ja maitoleilit oli janoinen väki helteisenä päivänä tarkoin tyhjentänyt. Sitä paitsi oli härkälähteestä raikasta vettä monta tuohilipillistä janoisiin suihin suikahtanut. Pitempää tietä kuljetti Mikko eväiden tähteet kärryillä kotiin. Kolmannen luvun loppu. Salmelan heinätalkoot. Neljäs luku. Kirjoittanut Olli Vuorinen. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Harri Tapani Ylilammi. Salmelan heinätalkoot, neljäs luku. Kotoiset työt olivat myöskin hyvin onnistuneet. Kotanurmen heinät olivat ruoilla. Yhtä aikaa saapui väki molemmilta niityiltä pihaan. Kovasti oli Salmelassakin ukkonen jyrissyt, mutta ei ollut satanut. Salman välähtäessä oli Pekka Juntunen pannut kätensä ristiin haravansa vartta vasten ja rukoillut itsekseen, eikä tietysti kukaan hartaan miehen rukousta häirinnyt. Sauna oli lämmitetty, kuinkas muuten. Saunahan on Karjalassa kaikki kaikissa. Miespuoliset menivät ensinnä saunan löylyssä hikeään huuhtomaan. Toiset uiskentelivat salmessa, muutamat juoksivat saunan ankarasta kuumuudesta oikopäätä salmeen pulskaroimaan. Vieremän Jussi kehui kylpevänsä niin ankarassa löylyssä, että kyllä siinä silakka saunan seinällä paistuisi. Naispuoliset kylpivät jäljestäpäin, kuten tavallista on. Emäntä oli Hetvin kanssa valmistanut mankan illallisen. Kylpyaikana pantiin ruokapöydille. Kun väki oli saanut itsensä pestyksi ja kuivatuksi, istui se pöytien ääreen. Herastuomarille oli emäntä aikonut panna kamariin illallisen, koska tupa oli niin kovin lämmin, mutta Hetvi oli arvellut, ettei lämmin luiteriko. Siinä mies kestää missä toinenkin. Niinpä nyt asetettiin herastuomari kunnia sijalle peräpöydän päähän. No isäntä on toki vieraan väärti, sanotaan sananlaskussa. Tule pois, Antti isäntä, viereeni, kutsui herastuomari. Niin, yhdessä me mylväsimme ladossakin heiniä painelemassa. Syömmekin nyt rinnakkain, vastasi Salmelan isäntä. Hetvi ei ruvennut ruualle, hän autteli emäntää ruokien lisäilemisessä ja järjestämisessä.
Kuultuaan isänsä olleen Salmelan isännän kanssa heiniä painelemassa, kysyi hän: oliko siellä ladossa hauskaa ja hupaista? Oikein hauskaa, oikein hupaista, vastasi Antti Salminen ja nykäisi kyynärpäillänsä herastuomaria. Hauskaahan siellä oli, mutta kovin äkisti se hauskuus katkesi, virkkoi herastuomari. Kuinka niin? Sanokaa, tiedusti Hetmi. Herastuomari kertoi nyt käärmeen pistoseikan takamaan niityllä. He kun heiniä sulloivat ja survoivat latoon, kuulivat huudettavan: mato pisti Samua. Tultuaan ulos, näkivät he Hietalan Hilman imemässä myrkkyä haavoista. Yksityiskohdissa teki herastuomarin kertomukseen lisäyksiä yksi ja toinen. Jännitetyllä huomiolla kuuntelivat Kotanurmella ja kotona olleet ihmiset kertomusta. Emäntä tarkasteli poikansa otsaa, jossa myrkkyhampaan jäljet hyvästi näkyivät, eikä tahtonut lakata ihmettelemästä ja siunailemasta. Kun Pekka Juntunen kuuli, että mörskyn marketta oli yritellyt niin jumalattomaan toimeen kuin loihtimiseen, pani hän tyynesti kätensä ristiin ja hänen huulensa vähän liikahtelivat. Kaikki vaikenivat, antaen kunnioitusta hartaudelle. Vieremän Jussi oli juuri aikonut marketalle muistuttaa mustaa maton, mutta nyt hänkin jätti sen sanomatta, ja marketta jäi suuttumatta. Hyviltaa talloon! Jumal antakoon! Mitä Matille kuuluu? Leukain lusketta ja suun napsetta. Väkeä täällä kuin helluntai epistä, emäntä nykäsi vierasta viitaten Pekka Juntuseen, jonka kädet taas silmänräpäyksestä sävähtivät ristiin. Niin, väkeä tällä nuorta kuin heinä ja kaikki äänet kuin etanat. Pane pois, Matti, viulusi ja toimita suusi yhteiseen puuhaan, pirkkoi isäntä. Tuossa Samun vieressä on tilaa, huomautti emäntä. Matti ripusti viulunsa ovenpielessä olevaan naulaan ja silloin huomasi törsövän Tanelin istuvan siellä pöydän alapäässä. Tanelikin täällä ja sittenkin hiljasta kuin hautajaisissa. Mihinkäs nyt merkki piirretään? Minä käyn syömään Tanelin viereen. Me sovimme yhteen yhtä hyvästi kuin kaksi täysikasvuista kukkopoikaa. Taneli on tänään tainnut puhua enemmän. Tyst, jo, vait, keskeytti törsövän Taneli. Kas se poika osaa ruotsit, venäjät ja kaikki kielet, kehui vieras. Minä en osaa muuta kuin suomea ja tätä kieltä. Toimeen täytyy tulla. Vastatullut iloinen vieras oli Toholan torpan poika. Matti Väntynen, paikkakunnalla hyvin tunnettu Viulu-Matti. Hänelle oli Samu lähettänyt sanan, ettei unohtaisi talkoita. Eikä Matti niitä unohtanut. Satoiko siellä Niinisyrjän puolella, kysyi herastuomari. Niin kuin saavista olisi kaatanut, ja meidän viiritangon löi ukkonen pieneksi pirstoiksi. Eikö rakeita tullut? Ei meidän paikoilla. Kukkarapohjan kohdalla oli tiellä ja aholla rakeita, jotta maa näytti valkealta. Ei ollut sade meistä kaukana, 1 kilometrin päässä, virkkoi Salmelan isäntä. Eikös takamaan niityllä satanut, kysyi Matti. Ei tippaakaan. Mutta kiire meillä siellä sittenkin oli, sanoi Samu. Ja katsos, otsassani oli vielä kiireen merkit. Ampiaisen pistämät? Niin, ampiaisen pistämät, puuttui puheeseen Vieremän Jussi. Semmoisen jalattoman harmaan ampiaisen, jota Mörskyn marketta sanoi mustaksi madoksi. Lakkaa jo tuosta, kiusan kappale, karnuttamasta, räsähti marketta. Saattaahan ihminen erehtyä, pirkkoi isäntä lepytellen. Marketta vaan hiukan erehtyi värissä. Eihän se marketta enää tarkasti näin vanhoilla hampaillaan, murahti Jussi hiljaa, mutta sitä ei marketta kuullut. Eikä se enää ole tarkka kuuloinenkaan. Takamaan niityltä tullessa lyödän alkkasi varpaansa terävään kiveen, eikä tiennyt asiasta mitään ennen kuin toiset tytöt huomauttivat. Marketan varpaasta vuotaa verta. Vasta sitten rupesi tyttöparka siihen räsyä hankkimaan, mumisi törsövän Taneli sangen totisena. Mutta niillä, jotka sen kuulivat, oli työ tuska naurua hillitessä. Viulumatille kerrottiin tapahtuma takamaan niityllä. Hänkin ihmetteli suuresti Hilman rohkeutta.
Hetviin ei näyttänyt kertomus erittäin vaikuttavan. Herastuomari kysyi. Olisitko sinä, Hetvi, uskaltanut tehdä Hietalan Hilman tavalla? Hyi, huudahti Hetvi. Samu katsahti Hilmaa ja Hilma Samuun päin. Tuo pieni huudahdus saattoi Hilman mielen levottomaksi. Oliko hän menetellyt sopimattomasti? Hetvi, korkeampia kouluja käynyt, ei olisi niin tehnyt kuin hän teki. Olisiko Hetvillä ollut sydäntä nähdä Samun pöhöttyvän, kangistuvan, mustenevan ja kuolevan? Ruualta päästyä sopotti Hilma jotakin emännän korvaan, pistäysi salavihkaa ulos ja riensi kotiinsa kertomaan vanhemmilleensa, mitä oli tapahtunut. Mörskyn Marketta oli ensimmäinen, joka huomasi Hilman lähteneeksi. Hän sanoi, minä pelkään pahoin, että se tyttöriepu kuolee kotiin mennessään. Kovin oli kipeän näköinen. Nyt vasta muutkin tytöt huomasivat, että Hilma oli poissa. Eihän se meistä sairaalta näyttänyt, vastasivat toiset tytöt. Vai ei, kovin hehkuivat kasvot, ei se ollut oikeaa punaa. Käärmeen myrkky saattaa myöhemminkin pöhöttää ja tappaa. Kyllä minä tiedän, höpisi Marketta. Emäntä kuuli Marketan höpinän ja sanoi. Älä pidä turhaa huolta Hilmasta. Terveenä se tyttö täältä lähti vanhempansa luo yöksi, ja terveenä se huomesaamulla palajaa tänne. Hilman isä ja äiti olivat illallista syömässä, kun hän saapui kotiinsa. He huomasivat heti, että jotain tärkeää oli tytöllä sanottavaa. Eivät he kuitenkaan mitään kysyneet. Odottivat ääneti. Hilma kertoi tapahtuman. Sekä isä että äiti kiittivät tyttärensä toimeliaisuutta ja rohkeutta. Se liemensi Hilman sydänalaa. Entä jos toverit rupeavat minua pilkkaamaan, sanoi Hilma hetken vaitioltuaan. Ei kukaan kunnon ihminen sellaista tekoa pilkkaa, vakuuttivat vanhemmat. Hilma rauhoittui ja jäi kotiinsa yöksi. Tanssimaan ei hänen mielensä nyt tehnyt. Hetviähän se Samu tämän iltaa tanssittelee, ajatteli hän, ja taas tuntui niin kummalliselta. Hän halusi nähdä, pyörittääkö Samu Hetviä yhtä innokkaasti kuin oli häntä takamaan nurmella pyörittänyt. Ajatukset risteilivät, kunnes uni taivutti hänet. Palaamme Salmelaan. Illallisen jälkeen tarjottiin talkooväelle teevettä. Isäntä oli kovin mielissään työn onnistumisesta. Hän ilmoitti, ettei kenenkään kiiruhtelisi kotiinsa ennen kuin huomisiltana. Suolaa, leipää on talossa ja vettä Salmessa palan painoksi, sanoi hän. No, kun teillä on hyvä pito, niin meillä on parempi olo, kuului vastaus joukosta. Ja sitten, viu pani viulu, ja nyt joka henki, niin piika kuin renki, jo tanssia voi. Hiu, huusi Hiski, kun Jussikin juuri, se tanssia suuri, jo tyttöä toi. Nuoret tytöt ja nuoret pojat tanssivat sangen ketterästi. Päivän ankara työ ei ensinkään näyttänyt heitä uuvuttavan. Kovalla pihatantereella kiepsahtelivat he monenlaatuisissa kansallistansseissa. Siinä pistettiin nelinurkkaista, kieputusta, pilkistystä ja ristitanssia. Hetvikin heilui parvessa. Samu ei päten tanssinut. Törsevän Taneli liehkasi kovasti. Maatappanon aika lähestyi. Salmelan asuinrakennus oli ollut vanhastaan tällainen. Kaksi paksuista hongista salvettua tupaa vastatusten ja niiden välissä tilava porstua, ovet molemmin puolin. Nykyinen isäntä oli jakanut toisen tuvan väliseinällä kahdeksi kamariksi, ja porstuvan toiseen päähän tehnyt oven sijaan ikkunan sekä lohkaissut väliseinällä osan porstuvasta ruokakammioksi. Vanhemmat ihmiset olivat jo laskeutuneet levolle. Molemmat isännät makasivat toisessa kamarissa, toiseen oli vuodet tehty emännälle ja Hetville. Muut makasivat tuvan ja liiterin puhtailla oljilla. Koukussa kuin kysymysmerkki makasi Pekka Juntunen lyhyessä kirkkoreessa liiterissä. Emännän tarkka silmä seurasi nuorten leikkejä. Kun leikkien lopettamisen aika oli tullut, meni emäntä vaateaittaan, jonka lattialle oli niin ikään olkia paksulta levitetty. Tytöt varmaan tahtovat jo käydä levolle, sanoi hän,
Täällä on tilaa teille. Kiitoksia vaan, hymähti vastaus. Toinen toisensa perästä pistäytyivät tytöt aittaan. Hetvin kanssa lähti sitten emäntä kamariin. Samu kehoitti poikia tulemaan kanssansa liiteriin makaamaan. Useimmat tottelivat kehoitusta, mutta muutamat jäivät pihalle seisomaan ja tupakoimaan. Kotvasen siinä seisottuaan astuivat pojat muutaman askelen avonaista aitanovea kohti. Silloin kuului seuraava, hiljainen vuorolaulu. Pojat. Tyttö kullat, vehnä pullat, kuinkas nyt on laita? Poikain täytyy kuljeksia pitkin pihamaita. Tytöt. Ettehän te, kunnon pojat, mielinekään tänne. Moinen tuuma olisi teidän oma häpeänne. Pojat. Eihän poika karhu ole, eikä jalo peura. Miksi teitä pelottaapi, poika sien seura? Tytöt. Kun on tyttö Karjalassa, hän ei ole halpa. Hän on lukko aitassansa, taikka takas alpa. Pojat. Kyllä pojat senkin seikan tarkan lehen tietää. Siitä ei ketään moitita, ja kiitosta se tietää. Tytöt. Menkää pojat matkoihinne, menkää, mitä sauttaa. Tyttöjen aittaan polku käypi papin talon kautta. Kaivolan Kaisa ilmestyi laulain, takasalpa kädessä, aitan ovelle. Kuulepas Kaisa, sinä laululintu siellä aitassa. Onko se naimahommissa oleminen hauskaa? Sinuahan on jo 2 kertaa oikein kirkossa kuulutettu Suosaaren Hannon kanssa. Huomenna heilutetaan 3. kerta. Sinä tunnet pappilan polut ja portaat, onko se hauskaa? Kysyi vierämän Jussi. Vielähän kysyy, vastasi Kaisa. Sitähän minäkin. Olen tässä minäkin aikonut antaa itseäni vähän kuuluttaa, mutta pitäisi oikeastaan sitä varten hankkia morsian. En muistanut päivällä. Päivällä et muista, yöllä et näet valita, keskeyttivät tytöt nauraen. Jos minä jään vanhaksi pojaksi, niin se tapahtuu tyttöjen sydämen kovuuden vuoksi, teidän sydämenne. Emäntä katsoo tänne porstuvan ovelta, kuiskasi Kaisa ja sulki kiiruusti aitan oven. Pojat eivät ottaneet selkua, katseliko emäntä todellakin, vai oliko se vaan Kaisan keksimä juoni. Taisi olla puoli yön aika. Laulurastaan liverrykset ja ruisrääkän narskutukset olivat vastikään pihaan kuuluneet, mutta nyt olivat nekin vaijenneet. Karjapihassa märehtivien lehmien kellot ainoastaan joskus heikosti helähtelivät. Muutama himmeä tähti koetti tirkistellä korkeudesta alas valoisana kesäyönä. Hetkisen tuumailtua lähtivät pojat kotanurmelle. He paiskasivat latoon muutamia heinärukoja, levittelivät heinät hajalla ja kupertuivat sitten itse niihin. Päivän ponnistusten perästä ja iltahyppyjen raukaisemana nukkuivat he heti sikeimpään uneen. 4. luvun loppu. Salmelan heinätalkoot. 5. luku. Kirjoittanut Olli Vuorinen. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Harri Tapani Ylilammi. Salmelan heinätalkoot. 5. luku. Sunnuntai-aamu oli sanomattoman ihana ja herttainen. Lukemattomat linnut laulelivat kotanurmen viereisessä lehdossa. Kuivettuneen koivun latvassa käki kukkui helkytteli kenties viimeisiä kertoja sinä kesänä. Leivosia liritteli joukottain ilmassa. Salmen tyynessä vedessä souteli emäsorsa poikaparvensa etupäässä. Vastapuoleinen ranta näytti olevan kahtena. Toinen ylöspäin kohoavana, toinen alaspäin käännettynä veteen, puineen pensaineen. Varhain oli emäntä noussut liikkeelle. Piika Liisan oli hän herättänyt lehmiä lypsämään. Pari muuta tyttöä oli noussut auttamaan Liisaa. Kun muu väki nousi makaamasta, oli emännällä kahvi keitetty ja
kahvikupit pöydällä. Tytöt laittautuivat nyt pyhäpukuihin, joita olivat nyyteissä mukanansa tuoneet. Hietalan Hilmakin ilmaantui muiden tyttöjen joukkoon, omatekoinen sievä puku yllä. Osa poikia oli poissa, muut joivat kahvia. Kadonneita kaivattiin. Kah, tuoltahan ne kaivatut illan virkut, aamun torkut, pojat tulevat Kotanurmen ladosta, sanoi Kaivolan Kaisa. Mutta mitähän ne noin nauravat? Niillä on jotain hauskaa kerrottavana. Pojat tulivat, siistivät itsensä, mutta salaperäinen nauru väikkyi niiden huulilla. Tyttöjen uteliaisuus kasvoi kasvamistaan. Etenkin Mörskyn Marketta tunsi olevansa onneton, jollei saisi tietää, mitä oli tapahtunut. Mutta asiaa ei vaan virkettu. Törsövän Taneli vihdoin ilmaisi. Vieremän Jussilla on valta, joka julkaisti tai olla julkaisematta, tuo kätketty salaisuus. Ei ole mitään tapahtunut, meitä vain kiusaittelette, arvelivat tytöt. Ei ole mitään tapahtunut, teitä vaan kiusoittelemme, myönsi Jussi. Mutta kuitenkin, kaikitenkin, mikä poikia nauratti? Pekka Juntunen otti Matin viulun käteensä, tarkasteli sitä. Tunnetko, Pekka, sitä kabinetta? Se on juuri sinun entinen viulusi, sanoi Matti. Sen minä vaihdoin Kinnusen Eskolta. Annoin vanhan viuluni ja 1,5 markkaa väliä. Soitapas nyt, Pekka, joku iloinen liritys, vaikkapa Hollolan polska. Soitithan sinä ennenkin, kehoitti Timo Terhakka. Pekka viritti viulun, kosketti sormin kieliin ja vihdoin veti voimakkaasti käyrällä, jotta oitis tuntui viulu olevan tottuneissa käsissä. Kaikki vaikenivat, jokohan Pekka soittaisi Hollolan polskaa. Pekka asetti viulun perän leukansa alle, avasi suunsa ja lauloi vakaisesti samalla säästäen viululla. Jo joutui armas aika ja suvi suloinen. Ensimmäisen värssyn sai Pekka laulaa yksinään, sillä niin vastakohdalta tuntui tämä sävel sille soitolle, mitä Pekalta oli pyydetty, ettei kukaan alussa uskaltanut siihen yhtyä. Mutta jo toista värssyä laulamaan yhtyi muitakin, ja vihdoin koko talkooväki veisasi tuota suloista suvivirttä. Kun virsi loppui, pyyhkäisi moninainen silmistään kyyneleen, laulu oli liikuttanut sydämen kieliä herttaisena pyhäaamuna. Herastuomari ei laulanut. Hän sillä aikaa kirjoitti kuulutusta, joka oli kirkkoon vietävä, ja se kuului näin. Kulutus. Minä allen kirjoittanut, annan Surenkorven suon valtaojan urakalla kaivettavaksi, josta halulliset urakkamiehet saap tulla sopimaan minun kanssani niin syrjää. Risto Tohonen, herrastuomar, josta tämän kautta ilmoitetaan. Aikaiseen joudutti emäntä aamiaisen pöytään, jotta kirkkoon ennättäisivät ne, jotka sinne aikoivat lähteä. Salmen yli saatettiin veneellä, koska siten lyheni maamatka. Herrastuomarikin aikoi tyttärineen lähteä kirkolle. Kuulutus oli vietävä ja vielä eräs toinenkin tärkeä asia niin vaati. Ori seisoi jo valjaissa. Mutta tuossa tuokiossa kääntyivätkin herrastuomarin tuumat. Jos Samu tahtoisi mennä kirkolle Hetvin kanssa, niin me vanhemmat miehet olisimme toinen toisemme rattona kotona, virkkoi hän. Tämmöistä käännettä oli Samu melkein aavistanut. Hän arveli kuitenkin, että eilinen kelpo sätkäys oli ongensiimat katkaissut. Mut eipäs! Tytöt vilkaisivat toistensa silmiin. Törsövän Taneli yskäsi tuskin kuuluvasti. Samu epäröitsi hieman. Hetvi punastui korvia myöten. Hän olisi itkuun tillahtanut, jollei hän ennestään olisi ollut tottunut kovia kokemaan. Hän näki isänsä kulmakarvain välistä pykälän syventyvän. Se ei leikkiä merkinnyt. Salmelan isäntä ei ollut kuulevinaan koko asiaa. Emänti ennätti sanomaan. Niin, sehän käy hyvin laatuun. Meneehän Samu, meneehän Samu. Käy hyvin laatuun ja pitäähän nuoria totuttaa toimimaan tärkeitäkin asioita. Mitä ihmisiä niistä muutoin tulisi? Tässä on kuulutus, Samu. Vie se sakastiin. Entä se tärkeä asia? Kysyi Samu. No,
jopa minä sen olin vähällä unohtaa. Kysyn nimismieheltä, onko tuomarilta tullut se Pekkolan jutun protokolla, eli pöytäkirja. Jos on tullut, niin lunasta se. Tässä rahaa. Ehkäpä tuon paperin jaksan lunastaa. Saanhan sitten rahat. Lähtö tapahtui. Jätalan Hilma katsoi kujasille, kun hepo juoksi tie helisi. Sitten pyörähti hän aittaan ja pyyhkäisi esiliinansa kulmalla silmiänsä. Mutta törsävän Taneli ilvehti rantaan mennessään. Samu suotta kyselee, mikä se tärkeä asia oli. Ei hän niin tuhma poika ole. Kyllähän sen tietää kysymättäkin. Hehehe, älä virka mitään, sanoivat toverit. Harvat olivat ne sanat, joita Samu ja Hetvi kirkkotiellä haastoivat. Arvaahan sen. Sitä enemmän puhuivat syrjäiset. Siinä on rikas ja puhatta rinnakkain. Nehän sopivat yhteen kuin voi ja vehnänen. Jokohan noita miekkosia tänään kuulutetaan? Ei, Hetvi kuuluu olevan isänsä kanssa Salmelassa heinätalkoissa. Ja samalla kehrävarren sijaa katsomassa. Yksi tie, kaksi asiaa. Eikö tuo Hetvi pysyne kehrävarsineen Toholassa? Samu saattaa muuttaa sinne kotivävyksi. Semmoisia ne keskustelivat. Samu vei kuulutukset Sakastiin. Siellä tapasi hän nimismies Lönngrenin, jolta heti kysyi Pekkolan jutun pöytäkirjaa. Pekkolan jutun? Jassoo! Jokohan se Toholan pajari sinua komentaa asioitansa toimittamaan? Ei ole tullut. Lykkyä tykö, lykkyä tykö. Samu pyörähti tiehensä. Nimismiehen Iva raateli hirveästi hänen sydäntänsä. Hyvä, ettei toki ketään muita sattunut olemaan Sakastissa, sillä papit olivat vielä tulematta ja Suntio puuhaili jotain kirkossa. Herran temppelissäkin vallitsi kuumuus, raukaiseva kuumuus. Eipä ihme, jos monenkin sinne saapuneen silmä pyrki torkahtamaan, vaikka pappi pani parastansa, pitääksensä rakkaita sanankuulijoitansa sekä hengellisesti että ruumiillisesti hereillä. Sekalainen seurakunta. Toiset valvoivat, pysyivät hartaina, vuodattivatpa sanan sattuessa kyyneleitäkin. Kun Samu ja Hetvi olivat kirkolta lähtemäisillään, juoksi Suntio siihen ja sanoi. Tohtori Haasteen tuli vastikaan Jokelasta tänne. Hän tahtoisi tavata Samua, kun sai kuulla käärmeenpistoksesta. Hän odottaa Sakastissa. Eihän tämä hevonen tässä pysy. Ptruu, kun näkee toisten menevän. Ptruu, soo. Kah, tuossa on Taneli kuule, Veikkonen. Aja sinä Hetvin kanssa kotiin. Soo, soo. Minä menen tohtorin puheelle ja tulen sitten, kun joudun. Vaikkei törsövän Taneli suinkaan ollut Arkalasta kotoisin, pampahteli kuitenkin nyt hänen sydämensä niin omituisesti. Ääneti hän hyppäsi Hetvin viereen kiesseihin. Samu meni Sakastiin. Kun törsövän Taneli Toholan Hetvin vieressä herastuomarin uljaalla orilla ajoi kirkolta Salmelaan päin, oli se kaikille arvaamaton arvoitus. Moni sitä kummasteli, vaikkei se mikään kumma ollut, satunnainen seikka vaan. Taneli puhui matkalla vähän, mutta arvokkaasti. Hetviin päin hän tuskin katsahtikaan. Tylyltä ei hän suinkaan tuntunut, mutta niin varovaiselta. Tämä Hetviä kummastutti, sillä hän oli tottunut pitämään Tanelia leikin laskijana, vähän niin kuin hulivilinä. Palatkoot he kukkarapohjan ympäri, palatkoot toiset oikotietä, me palaamme jälleen aikaan, jolloin Salmelasta kirkkoon lähdettiin. Viidennen luvun loppu. Salmelan heinätalkoot. Kuudes luku. Kirjoittanut Olli Vuorinen. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Harri Tapani Ylilammi. Salmelan heinätalkoot, kuudes luku. Kuinka paljon lyhyempi matka täältä on kirkolle oikotietä myöten kuin kukkarapohjan ympäri? Kysyi herastuomari kirkkomiesten mentyä.
Oiko tie tästä Salmenpoikki lyhentää matkaa 5 kilometriä, eli 4 vanhaa virstaa, vastasi Antti Salminen. Vai lyhentää niin paljon? 5 kiloa. Sanoinko minä kiloa? Et, sinä sanoit kilometriä, mutta minun on tapana puhua lyhyemmin. Sanon aina kilometriä joko kiloksi tahi virstaksi. Mutta eihän se ole oikein. Miksei? Kilo tarkoittaa aivan toista mittaa. Herastuomari huomasi erehtyneensä, mutta hänen oli vaikea sitä tunnustaa. Johan sitten hänen lakikaariansa ja pykäliänsäkin ruvettaisiin epäilemään, kun hän näin yksinkertaisessa asiassa erehtyisi. Hän pyörähti kamariin, tempasi laatikosta sikarin, sytytti sen, tuli jälleen portaiden penkille. Hän oli keksinyt mutkan. Kilo tarkoittaa toista, sanoit. Pah, pah, pah. Eipä se syttynytkään. Olkoon syttymättä. Mitä se tekee, vaikka toistakin tarkoittaa? Tekee sekoitusta, kun se on painomitta. Etkö luule näistä uusista mitoista muutoinkin selkkausta syntyvän? Tyhmille syntyy selkkausta vaikka mistä. Kuules, kun minä sanon. Toholasta on Salmelaan 16 kiloa. Ajatteletko minun puhuvan voista tahi lihasta? Etkö huomaa, että puhe on matkan pituudesta? Suotta nyt viisastelet, veliseni. Sekoitusta se tekisi. Sekoitusta, sekoitusta. Ketä on sekoittanut vanha naula, tuo meille niin tuttu naula? Jokainen tietää, ettei voi nauloilla hevosenkenkään kavioon kiinnitetä, vaan rautanauloilla. Eikä kenkään mieleen ole juolahtanut tupansa harjalautoja kiinnittää esimerkiksi kalanauloilla. Siinä olet oikeassa. Hoi. Haukottamaan rupeaa. Käy nyt vähän lepäämään, velikulta. Sinä nousit tänä aamuna aikaiseen kirjoittamaan. Lepopäivähän nyt on. Kamariin minä lähden lepäämään. Antti Salminen kävi katsomassa tallikasta, kohenteli sille heiniä eteen. Hän tuli sitten kamariin, jossa herastuomari jo kuorsasi, otti hyllyltä raamatun ja viihtyi sen ääressä hyvän aikaa. Useat kotiin jääneistä tytöistä kävivät ennen kirkkoaikaa Ahokummun rinteeltä mansikoita poimimassa. Niiden joukossa oli Mörskyn Markettakin. Kun tytöt palasivat marjatuohiset kädessä, tulivat pojat paraikaa Salmesta uimasta. Pojat alkoivat tytöiltä pyytää marjoja ja lupasivat maksaa rahoilla, marjoilla tai suurilla kiitoksilla, mutta kauppoja ei syntynyt. Tytöt tahtoivat nyt kiusoitella poikia. Vieremän Jussi, joka ei ollut marjoista millään säkkään, loikoili tupakkaa polttaen aitan luona kasvavan pihlajan siimeksessä. Parin askeleen päässä oli matala paasi. Paadelle istahti Mörskyn Marketta ja alkoi nuppuneulan kärjellä pistellä mansikoita tuohisesta suuhunsa. Eikö Juhana huolisi mansikoita? Kysyi Marketta. Kukapa niitä sitten meikäläiselle miehelle antaisi, vaikka huolisinkin? Mutta miksi te pojat teette yhtenään kiusaa tytöille? Mitä kiusaa? Mansikkakauppaahan nuo tuolla hierovat. Eikö sekin ollut kiusantekoa, kun tänä aamuna nauroitte? Yhtenään nauroitte, ettekä sanoneet tytöille, mille nauroitte. Eihän semmoista asiaa viitsi kertoa, ei ainakaan tytöille. No viitsin nyt vaan, niin annan tämän mansikkatuokkosen. Jollet juttelisin muille. Jos se on salassa pidettävä, niin kyllä minun kieleni alla pysyy. No anna tänne marjasi. Tässä on. Syödessään mansikoita, kertoi Jussi. Tuolla kotanurmen ladossa me makasimme, ja hyvältä uni maistuikin. Minä olin osunut katonrajassa olevaan pääskysen pesän kohdalle. Nuo sievät linnut olivat heränneet aikaisemmin kuin me väsyneet ihmiset. Aamusiivouksia tehdessään pudotti pääskyemo jotakin korvaani. Minä luulen kuitenkin, ettei hän sitä ilkeydestä eikä tahallaansa tehnyt. Vahingossa liian tapahtunut. Unen tuppurassa kun olin, luulin jonkun sylkeneen korvaani ja kiljasin. Kuka se? Kiljahdus herätti toverini. He alkoivat nauraa. Nauroivatpa veitikat vielä tupaan tullessakin, vaikka minä kielsin. Pidä nyt sana, siellä kerro kellekään.
Ja tuommoiselle asialle viitsitte sitten miehissä nauraa, kummasteli Marketta. Sanoinhan sinulle, ettei semmoista asiaa viitsisi oikeastaan kertoakaan, ei ainakaan tytöille. Viettelit mokama ilkiö minulta marjat. Sanon kun sanonkin kaikille koko salaisuuden. Älä tuota kummaa tee, Marketta. Mutta Marketta teki sen kumman. Marketta julisti salaisuuden. Kaikki nauroivat. Vieremän Jussikin nauroi makeasti. Hän kaasi tuokkosesta kouransa täyteen mansikoita ja tuppasi ne nauravaan suuhunsa. Hietalan Hilma ei joutunut kirkkoon eikä Marjaankaan. Emäntä oli pyytänyt häntä jäämään kotiin ja olemaan apuna talouden askareissa, kahvin ja ruuan valmistuksissa. Notkeana ja suloisena hän puuhailikin paljaspäin kaksi paksua ja pitkää hiuspalmikkoa hartioilla. Hän tunsi talon aitat ja muut säilytyspaikat, joten hän liikkui ja toimiskeli melkein kuin kotonaan. Emäntä olikin häneen hyvin tyytyväinen. Herastuomari nukkui jonkun aikaa, mutta makasi päälliseksi niin sanottua suden unta, ollen ummessa silmin hereillä. Kilot häntä kiusasivat, naulat häntä pistelivät. Hän kiroili erehdystänsä. Hän longotti silmiänsä ja näki isännän Raamattua lukemassa. Hän jatkoi suden untansa. Emäntä avasi kamarin ovea ja kuiskasi. Herastuomari nukkuu, kahvi olisi valmis. En minä tässä enää nuku, virkkoi herastuomari ja nousi istumaan. Oho, kauanpa makasinkin, lisäsi hän kelloonsa katsahtain. Mennäänpä juomaan kahvia, sanoi isäntä pannen Raamatun hyllylle. Niin, tulepas se hiiri makaavankin kissan suuhun toisinaan. Juotiin sitten kahvia ja odotettiin kirkkomiehiä. Hei vaan, huurahti paimen Aaro. Jopa Samu ajaa tuolla kujansuussa vieraan orilla sen vieraan tytön kanssa kotiin. Älysipäs Aaro väelleen, sieltä ne jo tulevat, sanoi emäntä ja lähti pihalle vastaan. Kaikki muutkin lähtivät pihalle. Törsevän Tanelihan tuo ajaja taitaa olla. Harmaa hattu. Samu ja Taneli lienevät vaihtaneet hattuja. Kyllä se on Taneli, ihan Taneli. Ja Tanelihan se oli. Terveisiä kirkosta, sanoi Hetvi heti kun oli pihaan päästy. Kiitos terveisistä, vastasi emäntä. Mihin Samu jäi? Tohtori Halsteen kutsui hänet puheilleen sakastiin, selitti Taneli. Ori tuli levottomaksi eikä pysynyt paikoillaan, kun näki toisten hevosten kirkon luota lähtevän. Sen tähden Samu käski minut ajamaan Hetvin kanssa kotiin. Vaikka selitys oli niin luonnollinen, rypisti herastuomari kuitenkin kulmiansa, ja hänen kätensä vapisi, kun hän silitteli Oriin selkää ja sanoi, "Soo, poika, soo!" Hetvi huomasi isänsä suuttuneeksi, pyörähti kamariin ja itki katkerasti. Kaikki miespuoliset ihastuksella katselivat kaunista eläintä. Sen pikimusta karva kiilsi kuin öljyttynä. Siellä täällä mäkivöiden ja suitsien hiertämissä näkyi valkeaa vaahtoa. Pitkin lautasia oli muodostunut kaunis, kupera syvennys. Kulkeeko ori nöyrästi vai onko kovasuinen tahi niskuri? Kysyi joku. Nöyrästi kulkee, niin kulkee kuin miehen ajatus. Hetvi kehoitti ajamaan vähän kovemmin, jotta ennättäisimme ennen venemiehiä. Hyvästi kulkee, ei muuta sanomista. Soo, poika, soo, sanoi herastuomari ja hänen otsaryppynsä vähitellen tasaantuivat. Kun hevonen oli riisuttu ja talliin viety, alkoivat toisetkin kirkkomiehet kotiin saapua. Viimeiseksi noudettiin salmen takaa Pekka Juntunen ja Samu. Hiukan punaisina olivat Hetvin silmät, kun hän kamarista tuli. Emännän avuksi ei hän nyt yhtään yritellyt, vaan pysyi muiden tyttöjen joukossa. Siellä hän välistä nauroikin ja näytti iloiselta. Hilma se nyt edelleen puuhaili emännän käsikassarana. Kirkosta tulleille tarjottiin kahvia. Heiltä tiedusteltiin, oliko kirkossa ollut tärkeitä kuulutuksia. Olihan niitä ollut muutamia. Rovasti oli kuuluttanut viirestä eri kylästä päivätyölle Sammanlahden niitylle heinäntekoon huomeneksi, maanantaiksi, jos on pouta. Samoin oli kappalainen kuuluttanut päivätyölle.
Nimismies oli kuuluttanut tientekovelvolliset huomenna korjaamaan Honkamäen rinteellä maantietä, jonka eilinen rankkasade oli pahoin syövyttänyt. Rästinä olevat kunnan maksut ovat suoritettavat ensi lauantaina. Papin voisaatavia ottaa tänäkin vuonna kauppias Purho. Maksupäivä on yli huomenna. Miesten keskustellessa tällaisista velvollisuuksia koskevista seikoista syntyi naisväen kesken vilkas supatus ja sähinä. Siitä ei syrjästä kuulija juuri mitään selkoa saanut. Viinat, kärhänheikit, heinähangot, kortit, tohtorit, murhat, lirikon maijaliisat, kaikki pyörivät naisten suussa suloisessa sekamelskassa. Mitä kummaa te tytöt siellä hälpätätte ja pälpätätte, kysyi isäntä. Puhukaa niin, että me kaikki kuulemme ja ymmärrämme. Silmun kylässä on. Jokelassa on. Hirmuista on. Eihän sitä selkoa tule sillä lailla, jos te kaikki yhtä aikaa rupeatte puhumaan. Kertokoon yksi asian, niin siitä tulee jotain tolkkua. Se on kummaa tosiaankin tuo naisten tapa. Oikeuden edessäkin, jos heitä sattuu olemaan vaikka 10, niin kaikki yhtä aikaa puhumaan. Se on minulle tuttua, hyvin tuttua, lisäsi herastuomari. Kerrassaan tukkeutuivat nyt tyttöjen suut. He ottivat vähän itseensä. Enhän minä yleensä naisista puhunut enkä mitään pahaa tarkoittanut. Miehetkin välistä kunnan ja kirkon kokouksissa yhtä aikaa pulpattavat. Minä tahdon vain huomauttaa, että asia tulee selvämmäksi. Jos yksi kertoo, toiset kuuntelevat, virkkoi isäntä. Kerro sinä, Suso. En minä. Kerro sinä, Anni. Enkä kerro, koska naisten puheita. No kuka teistä nyt leikistä suuttuisi, sanoi Kaivolan Kaisa naurain. Kuulitko sinä, Kaisa, miten siellä Jokelassa on käynyt, kysyi isäntä. Kuulinpa kyllä. Hanno kertoi kirkolla minulle koko asian. Hehe, Hanno taisi vähän erehtyä, kun luuli minun menevän Jokelaan talkoihin. Hän meni sinne, minä tulin tänne. Vähät siitä. Hanno kertoi juurtajaksain, kuinka onnettomasti oli eilen käynyt Jokelassa Silmun kylässä. Heinätalkoita oli sielläkin pidetty. Rankkasade oli kastellut kaikki heinät, kerrassaan kaikki. Silloin oli Jokelan isäntä väelle huutanut. Syökää ja juokaa nyt tänään ja tulkaa työhön ensimmäisenä poutapäivänä. Viinaa oli ollut viljalta, korttia oli lyöty, riidelty ja rehkitty. Täydessä humalan tohjakassa oli Jyrkän Tuomas siellä riahailu, kun naapurinsa Kärhän Heikki niin ikään humalassa oli ilmaissut Tuomaan tekemään salaisen rikoksen. Keltä sinä sait sen tietää, oli Tuomas tuiskaissut. Lirkon Maija-Liisalta, oli Heikki vastannut. Tapan teidät molemmat, oli Tuomas kiljaissut, viskaissut kortit nurmelle ja lähtenyt heinähanko kädessä Heikkiä takaa ajamaan. Kun ei saavuttanut Heikkiä, syöksi hän hangon viskaamalla ja sen haara oli syvälle paiskahtanut Heikin hartioihin. Heikkiä varten oli tohtori Haosteen haettu kaupungista. Kuuluu olevan mies Mänevillä mättäillä, ihan kuoleman kielissä. Jos Heikki nyt kuolee, tulee ruumis leikattavaksi ja lääkärin todistuksesta tulee paljon riippumaan, millaisen rangaistuksen murhamies saapi. Saattaapi sitten vielä ilmaantua joko lieventäviä tai raskauttavia asianhaaroja. Jos me otamme asian siltä kannalta, että murha on aikomuksessa tehty, koska Tuomas edeltäpäin uhkasi, niin on rangaistus kova, ankaran kova. Mutta jos nuo sanat, tapan teidät, pidetään vaan puheen partena, ilman varsinaista tarkoitusta, niin saatamme päästää Tuomaan jokseenkin helpolla. Kerranko sitä tulee sanotuksi, kun esimerkiksi sika pääsee potaattimaalta tonkimaan tai kanat tunkeutuvat liinamaalta raaputtelemaan. Tapan tuon sijan, tapan nuo kanat, vaikkei olekaan varsinainen aikomus niitä tappaa sillä kertaa. Sehän meillä se oikeudenpalvelijoilla on raskain tehtävä, se oikean kannan löytäminen. Siinä on temppu, ja siinä saa monta kertaa ajatella päänsä ympäri. Ja sitten vasta rangaistuskaaren, sen ja sen pykälän mukaan julistetaan syylliselle rangaistus. Kaikessa tapauksessa rangaistus tästä tulee Jyrkän Tuomaalle. Emmehän me toki esivallan miekkaa hukkaan kanna, emme toki. Herastuomari puhui nämä sanat erinomaisella arvontunnolla. Hänen kulmakarvansa hypähtelivät
ja hänen sieraimensa pörhistyivät vähän väliä. Olikohan Lirikon Maija-Liisa siellä Jokelassa? Kysyi emäntä. Missäs harakkaillei sian tappajaisilla? Vastasi Kaisa. Juuri ne kolme henkeä jäi meille tulematta. Arvattavasti viinahalunsa tähden, huomautti isäntä. Heikki Parka kuuluu kovin hourailevan, tiesi Kaisa sanoa. Hirmuinen peto on muka pistänyt häntä kaksihaaraisella kielellään. Ei ole Kaisan oma kieli puurossa palanut, hymähtelivät pojat itsekseen. Osaa se puhtaasti ulkoa Suosaaren Hannon ripittää, jos siksi tulee matkan varrella. Pekka Juntunenkin availi suutansa, mutta ei päässyt ääneen, hän kun ei tahtonut keskeyttää toisten pakinaa. Kun Salmelan isäntä sen huomasi, sanoi hän, Pekka aikoo puhua, kuulkaa. Ei hän minusta ole puhujaksi, virkkoi Pekka. Minulle vaan johtui mieleeni edes Jumalan sanan kohta, jossa viinaa verrataan kyykäärmeeseen. Sellainen kyykäärme on Heikkiä pistänyt, ja sen kaksihaaraisena kielenä on nähtävästi ollut Lirikon Maija-Liisa Parka. Voi voi, miksei tahdota tappaa tuota kauheaa kyykäärmettä? Miksei tehdä samaten kuin Vieremän Jussi Takamaan niityllä kyykäärmeelle teki? Miksi säälitään viinakäärmettä, joka niin monelle sielulle on tuottanut kuoleman, ajallisen ja iankaikkisen kuoleman? Jumala armahtakoon Lirikon Maija-Liisaa, Kärhän Heikkiä ja Jyrkän Tuomasta. He ovat lähimmäisemme, syylliset veljemme ja sisaremme. Mutta saatammeko me tässäkään asiassa sanoa itseämme syyttömiksi? Voimmeko rehellisesti tunnustaa itseämme viattomiksi niin kauan kuin toimetonna katselemme kauheaa petoa? Voi voi, eikö jo olisi aika musertaa tuon viinaperkeleen päätä? Kauhistuksen tuli leimusi Pekka Juntusen silmissä. Kirosanaa ei kukaan ollut koskaan kuullut lähtevän Pekan suusta sen koommin kuin hän heränneeksi tuli. Selvästi huomattiin, ettei se nytkään lähtenyt kevyt mielisyydestä. Pekan suu puhui sydämen kyllyydestä. Tuollainen mies on tavallaan maan suola, etenkin tähän aikaan, jolloin nautinnon himo, oman voiton pyyntö ja irstaisuus on yltymässä, sanoi Salmelan isäntä hiljaan, ettei Pekka Juntunen sitä kuullut. On, niin tuota, on se suola, murahteli epäselvästi herastuomari, joka muisti nyt ainoastaan suolan kirpeyttä, eikä sen märännystä estävää vaikutusta. Ylipäätään herastuomari vihasi heränneitä, kerettiläisiä, hihhuleita ja muita uskomaisia. Niin, te vanhemmat miehet ymmärrätte asiat paremmin. Minä ajoin vaan sanoa, että minusta on Pekka Juntunen kirpeämpi kuin tavallinen suola. Hän on kuin salpiatari kokkare. Hiiltä ja rikkiä sekaan, niin on ruuti valmis. Virkkoi hiljaa törsövän Taneli parantaaksensa suhdettaansa herastuomariin. Antti Salminen katsahti toisaalle, mutta Risto Tohonen loi Taneliin ystävällisen silmäyksen ja naurahti. Samu oli sillä aikaa istunut pihlajan siimeksessä ja selailut sanomalehtiä, joita oli kirkonkylässä olevasta postikonttorista tuonut. Niitä olikin monta numeroa, kun ei viime viikolla ensinkään joudettu noutamaan lehtiä. Onko mitään tärkeää lehdissä nyt? Kysyi herastuomari. Ei erinäistä. Rauha maassa. Rauha. Eikö hallaakaan ole näkynyt? Pohjan puolella on Halla rapisnut potaatin varsia. Nimismiehen tapasit. Tapasin. Ei ole tullut, sanoi. Mitä nyt on Venäjän rahan kurssi? 304 ja 299 näkyy olevan merkittymä. Kas niin, kurssi pysytteleikö se 3 markan vaiheilla? Enemmän olisi pitänyt olla uskallusta tuonnoin takavuosina. Minä nykäisin silloin ainoastaan 2000 ruplaa 4000 markalla, noin vain koitteeksi. Annoin ruplat lainaksi ja nyt on silloinen pääoma 4000 markkaa noussut 6000 markan arvoiseksi. Ja entäs korot, entäs korot? Nythän on koron vapaus, hohotteli Risto Tohonen, ja hänen sieraimensa liikahtivat tunnetulla tavalla. Ähm, kuului loitompaa poikajoukosta, mutta se ei ollut törsövän Tanelin yskintä. Herastuomarin korva oli eilisestä tarkistunut.
Yskä tuli ymmärretyksi. Herastuomari muljautti kummallisesti silmiänsä ja pyörähti samassa kamariin. Mutta Salmelan isäntä pori huultaansa naurua hillitäksensä. No, mitä se tohtori sinulta tiedusteli Sakastissa? Kysyi isä pojaltaan. Samu vastasi. Tohtori oli saanut kuulla käärmeen pistoksesta ja tahtoi omin silmin tutkia myrkkyhammasten jälkiä. Erittäin huolellisesti tarkasteli hän niitä ja sanoi, että ellei niin heti ja niin voimakkaasti olisi myrkytettyä verta pois imetty, olisi ihan varmaan seurannut aivon myrkytys ja siitä kuolema. Toinen hammas oli näet haavoittanut erästä pientä aivoon johtuvaa suonta. Tarkoin tohtori tiedusteli tapauksen aikaa ja paikkaa, ja kun ne oli muistikirjaansa pannut, kirjoitti hän meidän, Hilman ja minun, nimemme kirjaansa. Koko tapauksen sanoi tohtori julkaisevansa eräässä paljon levinneessä Suomen terveydenhoitolehdessä. Vai niin, sanoi tohtori. Vai niin täperällä oli pojan henki. Oliko rovastikin Sakastissa? Siinä oli rovasti ja paljon miehiä ja naisia, jotka olivat tulleet lapsia ristittämään. Kaikki kuuntelivat ihmetellen. Rovastikin oli oikein mielissään asian onnistumisesta ja kehuitti muitakin sellaisissa tapauksissa samalla tavalla menettelemään, eikä suinkaan loihtuihin ja taikoihin turvautumaan. Kun Salmelan emäntä kuuli, mitä tohtori oli sanonut, rupesi hänen leukansa omituisella tavalla vipattamaan ja hän puhkesi ääneen. Viidestä lapsesta on meillä ainoastaan yksi elossa, ja sekin ainoa oli jo eilen menemäisillään. Kolme niistä korjasi herra luoksensa pienoisina, mutta neljäs, Samun nuorempi veli. Emännälle tuli jonkunlainen tukko kulkkuun, hän ei voinut puhettaansa jatkaa, eikä sitä tarvinnutkaan, sillä kaikki tiesivät, että Antti, Samun nuorempi veli, yhtä reipas ja kaunis poika kuin Samukin, oli mennä vuonna saanut tapaturmaisen kuoleman, hukkunut Suurselän järveen. Pekka Juntunen kertoi Raamatusta muutamia lohduttavaisia sanoja emännän mielen rauhoittamiseksi. Kun Hilma voilautaset käsissä kulki emännän ohitse tupaan, taputti tämä häntä hellästi poskelle, mutta ei virkannut mitään. Hilma muisteli nyt, ettei emäntä ollut hänen poskeansa taputtanut sen jälkeen, kun hän kerran puolikasvuisena tyttönä oli löytänyt kananpesän, jota emäntä oli turhaan kauan etsinyt. Hyvä oli emäntä hänelle aina ollut, mutta hänen poskeansa ei hän ollut pitkään aikaan taputtanut. Senpä tähden tuntuinkin se nyt niin erinomaisen suloiselta. Kuudennen luvun loppu. Salmelan heinätalkoot. Seitsemäs luku. Kirjoittanut Olli Vuorinen. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Harri Tapani Ylilammi. Salmelan heinätalkoot, seitsemäs luku. Jos kaikki muut ateriat näissä heinätalkoissa olivat niin runsaasti ruuilla varustetut, ettei suinkaan niiden äärestä huolinnut nousta nälkäisillä vatsoilla, niin oli kuitenkin tämä päivällinen muita yltäkylläisempi. Siinä oli kaikkea, mitä olla piti. Viimeisenä ruokalajina oli tuo paikkakunnan talonpoikaisissa pidoissa tavalliseksi tullut rusinarokka vehnästen kanssa. Melkein ääneti syötiin. Isäntämiesten kesken ei puhe sujunut. Heidän välinsä oli eilisestä saakka paljon kylmentynyt. Samu näytti alakuloiselta. Törsövän Taneli mietiskeli. Hetvi istui muiden tyttöjen keskellä, mutta äänettömyys oli kaikkialla. Kah, en ole muistanut kysyä sinulta, Jussi. Joko sinä sait sen Karjalan rautatien valmiiksi, koska sieltä pois tulit? Kysyi vihdoin Viulu-Matti. Kesken on vielä sekin työ, Veikkonen. Vastasi vieremän Jussi. Kolme viikkoa tein jo sitä. Kesken on vielä. Vai kesken on? Taidat olla vähän ikään kuin velttomies. Kolme viikkoa kesäisiä päiviä olit rautatietä tekemässä, etkä sitä vieläkään valmiiksi saanut. Ethän vain kesken työtäsi jättäne.
En minä työtäni keskoiseksi jätä. Onhan minulla päiviä, ja jos eivät omat päivät riitä, niin haenpa ylätuvan Yrjöltä lisää. Oikein, Jussi, oikein. Älä jätä aloitettua työtäsi kesken. Terrapaise Karjalan rata valmiiksi asti. Ja sitten kun olen saanut tuon tienpätkän Viipurista Joensuuhun valmiiksi, niin kutsun teidät kaikki katsastamaan ja tarkastamaan työtäni. Sanokaa sitten, mutta vasta sitten, onko Jussi turhan tähden päiviänsä menettänyt. Tämä leikinlasku saattoi vähän paremmalle tuulelle. Keskustelu vilkastui. Ruualta päästyään sanoi isäntä. Sietäisivät ne hevosetkin uittamasta paahteella. Saanko lähteä niitä hakemaan? Saanko isäntä? Kysyi paimen Aaro riemastuneena. No kun mielesi tehnee, niin hae vaan hevoset kotiin uitettaviksi. Tuskin olivat miehet ennättäneet tupakkapiippunsa polttaa, kun jo Aarot ratsasti täyttä ravia pulskalla ruunalla pihaan. Toiset kaksi hevosta juoksivat valloillaan perästä. Eikö herrastuomari Noritta saisi myöskin uittaa? Kysyi törsövän Taneli. Miksei, jos vaan osaa sen konstin, vastasi herrastuomari. Sitä ei ole koskaan uitettu. Eihän teillä ole järveäkään lähellä, huomautti joku. Hevoset talutettiin rantaan, tallikaskin päästettiin kylpyyn. Törsövän Taneli kävi soututelijoille ja Samu istui veneen perään. Aaronkin mieli teki veneeseen, mutta Samu kielsi nyt tulemasta. Yritettiin ensin uittaa vierasta oritta, mutta se pelkäsi lähteä järveen, kun ei ollut totutettu. Vähän se astui veteen, sitten kuorsahti ja peräytyi pois. Uitettiin sitten Salmelan hevoset. Tallikas meni taluttamatta emähevosten jäljestä uimaan. Kun herrastuomarin oritta sitten talutettiin järveen, meni se mielellään, nähtyänsä, etteivät toisetkaan hevoset sinne hukkuneet. Rannalla seisoi herrastuomari ja Salmelan isäntä sekä muutamia muita miehiä katselemassa. Kun vene oli kauimpana rannasta, puhelivat Samu ja Taneli jotakin salaperäistä hiljaisesti ja vilkkaasti keskenänsä. Mutta kun vene lähestyi rantaa, alkoivat he äänekkäämmin puhua, tietysti aivan toisia asioita. He molemmat näyttivät jokseenkin vakavilta, vaikka iloinen soitto ja raikas rallatus kuului pihasta. Käki kukkuu kuusikassa, pienet linnut laulan, minä lennän leuhottelen kullalleni kaulaan. Kotoiset hevoset lennätti Aaro jälleen hakaan. Tallikas ja herrastuomarin ori talutettiin talliin eri seimelle kumpikin. Samu kävi sanomalehtiä lukemaan. Pihalla oli aitan seinän vieressä suuri, paksun leivän muotoinen sileä kivi, jonka Samu oli vuosia sitten rannalta löytänyt ja kotiin tuonut. Sitä ukon kakkua ryhtyivät nyt pojat viskaamaan, kuka etemmäksi saisi. Tytötkin katselivat uteliaina tuota voimaa ja notkeutta kysyvää leikkiä. Tarkka merkki pantiin siihen, mihin kunkin heitolla kivi putosi. Törsövän Taneli nakkasi kauimmaksi. Tytöt ihastelivat Tanelin voimaa, ja pojat tunsivat jonkinlaista kateutta mielessään. Jätä lemmolle, Samu, tuo alituinen sanomalehden lukeminen, ja tule sinäkin heittämään ukonkakkua. Törsävän Taneli on voittanut meidät kaikki, huusi Timo Terhakka iloisella tavallaan. Enpä ole harjoitellut tänä kesänä kiven nakkaamista. Veljeni eläessä heitimme sitä usein. No, sama se. Voihan tuota minäkin koettaa ja tulla voitetuksi. Samu heitti kiven. Se putosi aivan samalle kohdalle kuin Tanelinkin heitolla, huusivat merkitsijät. Uudestaan heittäkäät molemmat. Taneli heitti. Kivi putosi entiselle kohdalle. Samu heitti. Kivi putosi kämmenen leveyttä kauemmaksi. Pojat tempasivat Samun käsivarsillensa ja lennättivät riemuhuudoilla pihan ympäri. Samanlainen kunnioitus on annettava myöskin Törsävän Tanelille, sanoi Samu. Olihan näet meidän molempain ensimmäinen heitto yhtä voimakas, eikä toisessakaan heitossa ollut muuta kuin vähäinen eroitus. Toinen palkinto Törsävän Tanelille, huusivat pojat, ja silloin Tanelia lennätettiin ilmassa pihan ympäri. Taneli itse heilutti hattuansa ja huusi kohtkulkkua. Eläköön Salmelan Samu, eläköön Törsävän Taneli, eläkööt kaikki reippaat pojat.
eläkööt ennen kaikkea iloiset tytöt. 1000 vuotta eläkööt. 1000 vuotta eläkööt, mutta nuorina, lisäsi vieremän Jussi. Molemmat voitonsankarit olivat nyt tyttöjen ihastuksen ja ihmettelemisen esineenä. Erittäin kehuivat tytöt Samua, joka niin näppärästi osasi antaa kunnioituksen sille, jonka hän oli ensin kivenheitossa voittanut. Hiljaisesti he keskenänsä supattelivat ja loivat salavihkaa silmäyksiä poikien puoleen. Oltiin sitten leskisillä. Se on sama kuin juosta viimeistä paria. Sukkelimmat ja sievimmät juoksijat olivat pojista Timo Terhakka ja tytöistä Hietalan Hilma. Kas he kun tekivät kiemuroita ja koukeroita, sutkauksia ja mutkauksia, niin että turhaan tavoittajan käsi heitä hapuili, vaikka olikin liikellä. Vieremän Jussi jäi hänkin leskeksi, eikä näyttänyt pojalla olevan kykyä pääsemään pois siitä säädystä. Mutta annapas olla, Mörskyn Marketta juosta hahattaa viimeisen parin toisena puoliskona. Silloinpa Jussi vasta tapaa kesäkäpälänsä. Hän ponnahtaa yhtäkkiä juoksuun, saavuttaa Marketan ja uljaasti käsikädessä astuvat he jonoon. Marketta nauraa, Jussi nauraa, kaikki nauravat. Koska vissien syiden takia välistä pannaan huomiota siihen, muutoin aivan satunnaiseen seikkaan, kuka kenen kanssa leikkiä lopettaessa on parina, niin olkoon tässä mainittu muutamia. Salmelan Samun paripuoliskona oli Hietalan Hilma, Törsövän Tanelilla Toholan Hetvi, Vieremän Jussilla Mörskyn Marketta. Hetvi opetti tytöille vielä erästä panttileikkiä, jota oli nähnyt Siltavoudin häissä nuorten herrain ja neitien leikkivän. Pojatkin lähestyivät kuulemaan opetusta, ja tuota pikaa pantiin panttileikki toimeen. Tietysti joutui pantiksi koko joukko pieniä kappaleita. Piippuja, tupakkakukkaroita, nenäliinoja, sormuksia, rintaneuloja ynnä muuta. Panttien lunastamiseksi määrättiin pikkutehtäviä, yhdelle yhtä, toiselle toista. Piti näyttää, miten kokko lentää, tai hypätä harakkaa, tai juosta yli pihan, tai kumartaa pihlajaa, tai laulaa joku kansanlaulu. Tulipa Samun vuoro panttia lunastaa. Se olikin viimeinen pantti. Hänen tehtäväkseen määrättiin lukea ulkoa joku värssy. Samu nousee silloin rappujen kolmannelle astimelle, ottaa hatun päästänsä ja lausuu. Karjala, kus aallot Laatokan vuoriin lyö, kus Imatran innot raukes, kus uurtaa vaaroja pielisvyö, siellä ensin silmäni aukes, siellä leikin läsnämä rantamalla, siellä lepää heimoni nurmen alla, ja siellä neitonen Karjalan sai lempeni leimuamaan. Siellä elää kansa niin sitkeä, kuin vaahteran latva nuori. Se kyllin saanut on itkeä, mut vankkana on kuin vuori. Se orjana ollut on ounaan herran, se vaivaa nähnyt on toisen verran. Kun Suomi muu, muut murtumaton, ja hilpeä vielä se on. Mistä sinä olet saanut nuo mukavat värssyt, kysyi isä. Arvi Jänneksen tekemässä kirjasta, jonka kirjastosta lainasin tuonnoin. On siinä runossa useampia värssyjä, vaan en vielä muista kaikkia ulkoa, selitti Samu. Mutta täytyyhän hyvienkin pitojen kerran loppua. Päivä kallistuikin jo illan korvalle. Jo alkoi yksi, jo alkoi toinen katsella työaseitansa lähdön merkiksi. Se Törsövän Tanelin kipuja kiinnitti. Hän tunsi, ettei Hetvi ollut hänelle vastenmielinen. Päinvastoin, jospa nyt kuka olisi voinut lukea Tanelin ajatukset. Hän soimasi itseänsä typeräksi pässinpääksi. Miksen kysynyt Samulta ennen, hänellä on omansa, niin ilmoitti hän tuolla veneessä. Minä poloinen poika, kyllä silloin kieli lörpöttää, kun olisi parasta olla vaiti, mutta pysyi silloin suu tupessa, kun olisi tärkeä asia selvitettävänä. Ja tilaisuus semmoinen kirkosta tullessa. Pölkkynä istuu mies pulskan tytön vieressä. Ajanko kovemmin, taisin kysyä, ikään kuin minulla olisi ollut tulinen tuska pois hänen vierestään. Kyllä nyt saan ikäni olla poissa Hetvin vierestä. Siten tuskitteli nyt Taneli kenenkään tietämättä. Tulkaa juomaan kahvia, vieraat, tulkaa, kutsui emännän ystävällinen ääni. Tulkaa juomaan ja menkää sitten matkoihinne, sanokaa niin emäntä, virkkoi joku. Enpä sanokkaan, vaikka niin ajattelisinkin,
vastasi emäntä nauraen. Erokahvia juotaessa olivat niin pojat kuin tytötkin sangen vakavina. Sen vaikutti eron hetken lähestyminen. Jäähyväiset tehdessään lausuivat useat. Älkää muistelko tuhmuuksiani. Toiset sanoivat lyhyesti. Mikä liikaa, se leikiksi. Herastuomarkin tyttärineen teki lähtöä yhtä aikaa muiden kanssa, eikä heitä nyt pidätelty jäämään maanantaihin, vaikka niin oli ensin aiottu. Renki Mikko valjasti oritta. Siellä käpelehti luona törsävän Tanelikin, surullisesti katsellen kiessejä, joissa oli Hetvin vieressä istunut. Hän huomasi kiessien pohjalla jotakin kiiltävää. Se oli Hetvin rintaneulasta punonnut kultainen koristus. Taneli sieppasi koristuksen ja lennätti sen Hetville. Hetvi osui olemaan kamarissa yksin. Löysin löytökäisen, sanoi Taneli ojentaen kultakoristusta. Ai, se on minun neulastani pudonnut. En ole huomannutkaan sitä kaivata. Kiitoksia paljon, Taneli. Kelpo poika. Kelpo pöllö, joka viisastellessaan päästää suurimpia tyhmyyksiä. Miksi, Taneli, noin puhut? Oikeinhan äänesi vapisee. Tässä ei ole aikaa selvittää. Saanko luvan tulla Toholassa käymään? Tietysti, milloin hyvänsä. Kiitoksia. Minä tulen kohta. Taneli puristi Hetvin kättä niin voimakkaasti, jotta tämä oli vähällä kiljahtaa. Jälkeen tulivat he molemmat porstuaan, jossa herastuomari jo jäähyväisiään heitti Salmelan isännälle ja emännälle. Hyvä oli, kun löysit neulani koristuksen, sanoi Hetvi ikään kuin selittäen läsnäolijoille, minkä vuoksi Taneli oli kamariin tullut. Hetvi sanoi nyt järjestään isännälle, emännälle ja Samulle jäähyväiset. Kiitoksia sateli tosin molemmin puolin, mutta herastuomarin kulmakarvain välissä näkyi syvennys. Komea ori seisoi jo valjaissa portaiden luona. Se hypsähteli ja säpsähteli, kun näki viikatteita ja haravia liikuteltavan. Herastuomari nousi itse edeltäpäin kiesseihin ja piteli ohjaksia, sanoen, soo poika soo, mutta ori nyt käytteli kiessejä milloin eteen, milloin taaksepäin. Ettei Hetvi uskaltanut nousta. Auta Samu Hetviä, kehoitti emäntä. Mutta Samu oli loitompana. Hän avasi pihamaan porttia. Silloin sieppasi törsövän Taneli Hetvin syliinsä, huiskautti hänet keveästi kiesseihin isänsä viereen. Pääsipä jo häneltä pieni sukkeluuskin. Eihän tuo herran leiviskä paina humalan naulaakaan. Hyvästi, hyvästi, kiitoksia paljon. Jumalan haltuun kiitoksia itsellenne. Salmentaan meneviä saattoi Liisa veneellä. Useimmat kulkivat kujatietä myöten. Edelläpäin joutuneet väistyivät tiepuoleen, kunnes herastuomari ajoi ohitse. Vielä vilkahtelivat haravien varret pellon takana matalan viidakon päällitse. Sitten katosivat nekin näkyvistä. 7. luvun loppu. Salmelan heinätalkoot, 8. luku. Kirjoittanut Olli Vuorinen. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Harri Tapani Ylilammi. Salmelan heinätalkoot, 8. luku. Vierasten mentyä, kun isäntä ja emäntä jäivät tupaan kahden kesken, keskustelivat he näin ikään. Kyllä se herrastuomari nyt on meille vihoissaan, alkoi isäntä. On se, vaan itsepä hän on syypää koko asian. Hänestä se alku lähti. Etkö sinäkään ennen huomannut mitään Samun ja Hilman välistä? Onhan teillä naisilla niin tarkka silmä sellaisiin asioihin. En kuolemakseni ole ennen huomannut mitään. Minusta näyttivät Samu ja Hilma sikäli vieraantuvan toisistansa, mikäli kasvoivat isommiksi. Mitäs nyt asiasta arvelet? Samu ja Hilma ovat toisinsa mielistyneet. Hyvin ovat mielistyneet. Miksi sinä sitten työnsit Samun Hetvin kanssa kirkolle tänä aamuna? Olisi se raharisto saattanut itse toimittaa tärkeät asiansa. Minun kävi Hetviä sääliksi.
tiedemmistähän sitä sillä lailla päästiin. Hetvi näyttää olevan tavallinen ihminen. Hetvi on äitiinsä, ei hän ylpeile rikkaudellaan. Sen konstin osaa hänen isänsä, onhan rahalla arvonsa, tärkeä arvo onkin, mutta tuollainen kerskuminen ilettää. On arvoa, mutta eihän toki rahoista riipu ihmisen elämä ja autuus. Ei riipu, ei riipu. Samu tuli tupaan. Hän seisahtui ikkunan eteen ja katseli ulos. No, mitä nyt mietit, Samu? Miksi näytät noin surulliselta? Kysyi isä. Samu ei vastannut. Niin, sano vaan, Samu, mikä sinua vaivaa, lisäsi äiti. Tämä päivä on ollut minulle raskas päivä. Minua on ivattu ja ivataan pitkin pitäjätä. Ivattu? Ivataan? Mistä? Nimismieskin ivasi niin kuin riivattu. Kirkon sakastissa hän kaiversi minua. Äänettömyys. Isä ja äiti katsahtivat toistensa silmiin. Vai ivasi nimismies? Pekka Juntunenkin, joka ei turhia utele, kysyi minulta kirkolta tullessa. Onko siinä perää, kun ihmiset sanovat sinun olevan kihloissa Toholan Hetvin kanssa? Mitä vastasit? Ei siinä ole perää, eikä tule koskaan olemaan perää, vastasin minä. Vai niin vastasit? Se oli selvään sanottu se. Samu käänsi katsensa pois ikkunasta, rohkaisi mielensä ja sanoi. Ja teille, isä ja äiti, ilmoitan nyt, että olen aikonut kosia Hilmaa. No, oma asiasihan se on, poikani, virkkoi isä. Minä en kiellä, en kehoita. Minä pidän paljon Hilmasta, sanoi äiti. Suoko on vaan Jumala onnea. Paimen Aaro juoksi keppikädessä tupaan, katsahti kelloon ja sanoi. Aika onkin lähteä ajamaan lehmät kotiin. Ääneti ajoi herastuomari tyttärineen kotiinsa. Hetvi aavisti myrskyn nousevan, ja kun kotia oli päästy, silloin se ryske kävi. Vähäpätöisimmistä seikoista haukkui herastuomari nyt palvelusväkeänsä. Samanlaisen läksytyksen saivat torpparit ja mökkiläiset, jotka illansuussa olivat tulleet Toholaan isäntäväkeä kotiin odottamaan. Onneton se, joka silloin yritteli itsensä puolustamaan. Silloin ne vanhatkin rikokset ja virheet uudestaan paljastettiin. Mutta kun herastuomari oli sisunsa tyhjentänyt, meni hän kamariinsa, eikä tullut koko iltana väen näkyviin. Ainoastaan kerran tätä ennen olen hänen näin haltioissaan nähnyt, virkkoi vanha Saara, joka oli 30 vuotta talossa palvellut. Milloin se tapahtui, tiedustelivat toiset piiat. Hyvin hiljaa sopotti Saara. Silloin, kun saatiin tietää, että Vallesmannilla oli morsian Viipurissa. Voi voi, sitäkin temmellystä. Hetvi tuli, puheli ystävällisesti palvelijoiden ja alusväen kanssa. Älkää olko millännekään, sanoi hän. Tunnettahan teisäni, rajuilma on ohitse, tehkää vaan tehtävänne niin kuin ennenkin. Ja entiseen tapaansa kulkevat työt ja toimet Toholassa. Mutta Hetvin mieliala ei ollut entisellään. Koko seuraavan päivän pyörivät hänen mielessänsä Salmelan heinätalkoot. Monta iloista muistoa ei hänellä niistä ollut, mutta koko joukko katkeria tapahtumia. Samu ei hänestä lukua pitänyt, olipa kirkkotiellä melkein ynseäkin. Enimmän syytti hän isänsä, joka nähtävästi oli koko hankkeen alkuun pannut. Kelpaa nyt ihmisten nauraa ja pilkata. Hän muisteli Törsövän Tanelia, reippain iloisin poika koko joukossa. Kivenheitossakin melkein Samun vertainen, vaikkei Taneli ollut sitä leikkiä ennen harjoitellut. Ja Samu oli usein veljensä kanssa kilpaa heitellyt. Hän muisteli Tanelin äänen värähdystä. Hän muisteli rotevaa kädenpuristusta. Mitä hän sen pojan päässä pyörähteli? Entäs kiesseihin nosto? Sanalla sanoen, Hetvi piti paljon Törsövän Tanelista. Niin kului maanantai. Tanelia ei näkynyt. Olisiko hänkin vaan pilkannut? Mitäpä hänellä olisikaan sanomista? Mutta tiistai-aamuna, kun väki oli työhön mennyt ja Hetvi oli aitassa taikinaan jauhoja noutamassa, ilmestyi Taneli aitan ovelle. Hyvää huomenta, Hetvi. Huomenta, huomenta, Taneli. Oikein säpsähdin, kun äänesi kuulin. Onko isäsi kotona?
Hän on työväen kanssa niityllä tässä lähellä. Etkö häntä tullessani nähnyt? Työväen minä kyllä näin, mutta isäsi en nähnyt. Eikä minulla olekaan isällesi asiaa tällä kertaa. Sinulle sanoisin jotakin, jos uskaltaisin. Jos uskaltaisit? Niin, eilisen päivää epäröitsin sitä. Taneli, minä en ymmärrä sinua. Eikö isäsi ole sinulle mitään puhunut minusta? Ei mitään. Entä Salmelan talkoissa? Ei sielläkään. Niin siellä hän muistaakseni lauantaina aamiaisen jälkeen sanoi jotenkin oudolla tavalla, että sinä olet puhunut totta. Muuta ei. Ei. Sitten minun täytyy itseni sinulle ilmoittaa, mitä silloin sanoin, jotta saat tuomita ansion mukaan. Törsövän Taneli kertoi tarkalleen hopea onki jutun. Ei se helppoa ollut. Hänen äänensä värähteli niin omituisesti. Sanat tahtoivat kulkkuun takertua. Katkeraan itkuun purskahti Hetvi. Hän laski jauhovakan käsistään aitan lattialle ja tempaisi esiliinan silmilleen. Hän ei sen tähden huomannut isänsä, joka nähtyään pihaan tulevan Tanelin oli piiloutunut. Ja nyt hiipi keppi kädessä Tanelin taakse aikoen säikyttää heitä molempia. Mutta huomattuaan millaisen vaikutuksen Tanelin tunnustus Hetviin teki, hiipi herastuomari jälleen aitan nurkantaa, kuullaksensa mitä nyt seuraisi. Taneli seisoi aitan ovella neuvotonna. Voi voi, Taneli, sellaisen hävityksen on oma isäni minulle saattanut. Minä en koskaan olisi joutunut kihloihin nimismiehen kanssa, jos ei isäni olisi niin toimittanut. Äitini, vainaaja, oli alussa vasten, enkä minäkään mieltynyt nimismiehelle. En ensinkään pitänyt koko herrasta. Isä sanoi, että me naiset ymmärrä omaa etuamme. Minun parastani sanoi isä aina katsomansa. Voi voi, kun tulin lähteneeksi Salmelaan talkoihin. Kyllä siellä on arvattavasti moni muu minua pilkannut. Kiitän sinua rehellisyydestäsi. Mene nyt, Taneli. Isä saattaa tulla. Älä toki vasta noin halveksi minua. Puhuessaan oli jo Hetvi laskenut esiliinan silmiltänsä. Oikea poski oli hieman jauhossa, eikä se häntä ensinkään rumentanut. Minäkö sinua halveksisin? Voi Hetvi, tohdinko sanoa jotakin vielä? Karvaat ovat nuo pihlajanmarjat, sanoi kettu, kun ei niitä ylettänyt saamaan. Jotain sellaista taisi silloin mielessäni häilyä. Sinä ylhäällä, minä alhaalla. Siinä syy. Tohdinko kysyä sinulta? Mitä? Tahdotko tulla vähävaraisen miehen vaimoksi? Kuinka? Luuletko isäni? Mitä isästäsi? Tahdotko tulla vaimokseni? Voi Taneli, sinä et tunne isäni. Hän saattaa tulla hirmuiseksi. Kyllä me hänestä selviämme, usko pois. Minun täytyy totella isäni, minun täytyy. Minä tiedän, että hän tahtoo parastani, vaikka hän onkin niin suurta onnettomuutta minulle tuottanut. Kyllä minäkin sitä uskon, mutta minäkin tarkoitan parastasi ja omaa parastani. Hetvi! Minun on kovin vaikea elää. Et usko, Taneli, kuinka mielelläni minä kuolisin. Mitä joutavia, Hetvi? Elämme tahdomme, iloisesti elää. Mutta kuule nyt, Taneli, jättäkäämme tämä asia toistaiseksi. Jos vaan isäni... Eipäs jätetä toistaiseksi, karjasi herastuomari Tanelin takaa. Vai toistaiseksi tällaista kuherrusta, tällaista kujerrusta. Tämä asia ratkaistaan nyt heti paikalla. Minä olen sinun parastani tarkoittanut, Hetvi. Sinä tiedät sen. Minä olen onnettomuutta tuottanut sinulle, Hetvi. Niin sanot. Tee nyt oman mielesi mukaan, mutta älä sitten jälkeenpäin syytä minua. Jos tahdot jättää tämän kotisi, jos tahdot mennä tämän Taneli Tapanaisen kanssa Törsövän lammen rannalle asumaan, niin jätä kotosi ja mene sinne. Toholasta minä laitan vaivaistalon. Vaivaistalon köyhiä turvattomia varten. Nyt olet omassa vallassasi, Hetvi. Tee nyt mielesi mukaan. Laittakaa Toholasta vaivaistalo tahi kuninkaan linna. Omannehan se on, virkkoi Taneli närkästyen. Hetvi, ennen kuin lähden, niin kysyn vielä. Tahdotko tulla vaimokseni? Tahdon. Sanaakaan sanomatta lähti herastuomari työväkensä luoksi niitylle. Nyt taisi isäsi suuttua meihin molempiin ikipäiviksi.
Sitä en luule. Ei hän kiivastumisensa tuntunut kovin vihaiselta. Hänen silmänsä olivat vesikierteellä. Puheestansa huomasin, että hän oli kuullut meidän keskustelumme. Sen minäkin huomasin. Kuulepas, Taneli, minä en joutaisi isäni jäljestä. Jauhot ovat taikinaan sekoitettavat. Pistäyäppäs sinä tuonne niityn veräjälle ja kuuntele, mitä isäni työväelle sanoo. Tule sitten heti tänne. Älä näyttäydy siellä. Taneli ymmärsi asian ja meni. Hetkisen kuluttua palasi hän ja kertoi. Katselin veräjältä. Isäsi kulki niittäjäin ohitse, kohotteli kepillänsä luokoa ja sanoi. Kaunis heinäilma tänään. Hän astui sitten laudon luo, jonka katolta paraikaa laskeutui Tahvo Mäntynen, Viulumatin isä, ja kysyi siltä, joko katto on korjattu. Jo, vastasi Tahvo. Ei siinä nyt heinät kastu. Kun Tahvo sitten rupesi tupakkaa piippuunsa panemaan, ojensi isä kukkaronsa ja sanoi, pane tuosta. Jumalan kiitos, huudahti Hetvi. Isä ei ole ensinnäkään vihoissaan. Minä tuon voita ja leipää suuruuspalaksi. Kahvi joutuu tuossa paikassa. Jos tietäisin olevani isällesi kovin vastenmielinen mies, niin en kuluttaisi taloanne kahvikupillakaan. No, Taneli, ei isäni sentään. Niin arvaanhan minäkin. He katsoivat toinen toistansa silmästä silmään, ja lauseet jäivät kesken. Myötäsukaisesti kävivät sitten sekä Salmelan Samun että Törsövän Tanelin naimahommat, huolimatta kontinkantajien ja kielilakkarien laverruksista. Samaan aikaan vietettiin häitä Toholassa ja Salmelassa. Herastuomari oli jo aikaa sitten mieltynyt tulevaan vävyynsä, mutta vasta hääpidoissa, lukuisan vierasjoukon läsnä ollessa, hän sanoi juhlallisesti. Taneli Tapanainen, sinä olet tästä lähin minun vävyni, minun poikani ja minun perilliseni. Jää nyt Toholaan asumaan, sillä kaikki mitä minun on, se on sinunkin. Salmelassa häävierasten joukossa näkyi useita niitä, jotka olivat heinätalkoissa olleet. Kaivolan Kaisa oli Hannonsa kanssa, siellä oli Timo Terhakka, siellä Tikkalan Mari, siellä Kalle Pirhonen. Pekka Juntunenkin oli siellä. Hän lauloi maantavan mukaan jokaisen aterian jälkeen ruokavärssyn. Antti Salminen kirjoitti silloin muistoon poikansa ja miniänsä hääpäivän vanhan raamatun kanteen, jossa oli jo ennestään monta perheellistä muistiinpanoa. Kirjoittipa siihen vielä lauselman, ihminen päättää, Jumala säätää. 8. luvun loppu. Kirjan loppu. Salmelan heinätalkoot, kirjoittanut Olli Vuorinen. Lukijana Harri Tapani Ylilammi. harri.ylilammi.fi